Mä olin niin masentunut silloin 2002 keväällä, että mä mietin, että mä ajasin itteni seinään ihan fyysisesti. Mä oon vaan halunnut olla täällä enää. Siis jos sä mietit sitä, että missä sä pääset haastaa itseäsi niin kohtaamaan ihmisiä, niin se ei ole näyttelijän työ. Monet näyttelijät on itse asiassa tosi niin reklusiivisia, ne on tosi, tosi introvertti, niin häntä pyydettiin pitää puhetta. Ja Mikko sanoi, vaikka hän on siis loistava näyttelijä ja tosi kokenut ja näin, niin kun tuli mikki käteen omana itsenään, niin meni ihan siis jäihin. Oli vaan se, että en minä tiedä, mitä minä sanon, koska en minä ole puhuja. Mutta silloin mä en saanut sitä virkaa, tai ainakin osittain en saanut sitä sen takia, että ne ei voinut maksaa mulle vähemmän palkkaa. Koska sit jos ensi vuodena halusi palkata jonkun maisterin, niin ne ei olisi saanut enää sitä budjettia. Korona, muistatteko, että tuli semmoinen... Hyvin hämärästi. Niin. Tuli sen verran juopoteltua sen ne pari vuotta. Niin. Mikä korona? Mikä se olikaan? Mikä vuosi on nyt? Tervetuloa Myynti ei ole kirosana podcastiin. Nice. Onko sulla koskaan, Christopher, ollut NMT-puhelinta? Mulla taisi olla jo ihan ensimmäinen oli NMT ja sen akun kesto oli noin 6,5 sekuntia. Montako sillä ei paljon tekstareita kertaa. Ei siellä ollut, siellä oli se yksi. Takaisin soitto-ominaisuus. Ei siellä ollut, se oli lankapuhelin periaatteessa, joka oli langaton. Faijalla oli semmoinen salkunkokoinen NMT-puhelin, ja se siinä oli erikoisominaisuutena, että se oli takaisin soitto-ominaisuus, että jos joku oli soittanut, niin se pystyi ihan vaan tuosta nappulaa painamaan ja yhden numeron memori. Se oli hienoa. Ja sitten autossa meillä oli tämmöinen Volvon 740 turbodieseli. Niin siinä oli sitten sellainen ihan perkelemoinen piiska, että sä voi laittaa sen autoon sen NMT-puhelimen ja soittaa autosta. Okei. Nostalgia. Mulla on BMW 116 turbodieseli myös, mutta siellä on semmoinen pieni hai-evä, joka sitten hoitaa kaikki vuorovaikutukset. Silloin kun ne hai-evät alkoi tulemaan, niin se oli kyllä helvetin hienoa. Kyllä. Hain Evistä päivän teemaa. Me ollaan saatu tänne meidän matalaan majaamme. Ihana Christopher Weiss, joka toi myöskin todella hyvän fiiliksen mukanansa. Ja nyt mä tiedän sun teemaunkin, että se oli Earl Grey 3 sokerin palalla. Joo, mutta ei löytynyt ruskeata sokeria. Se oli vähän mälsää. Jos mä rupean höpöttämään, niin se johtuu siitä, että mulla on nyt liikaa klooria. Niin siis se kokain ei ollut sitten se juttu, vaan se oli ei se ollut. Earl Grey kloori. Mutta kiitos, että kiitos ensinnäkin kutsusta. Tai siis tavallaan mä itse kutsun itse. Niin joo, kiitos kun kutsut itsesi kylään. Mutta kiitos, että huolitte. Ja pahoittelen etukäteen. Meille kelpaa ihan kaikki vaan. Kaikki kadulta tulevat, tervetuloa. Tuossa on itse asiassa jono. Tää oli aika, menkää nyt pois. Pari tunnin päästä nähdään. Mutta kiitos kutsusta ja kiitos hostauksesta ja kiitos lausumisesta, mutta mä korjaan sitä pikkasen. Eli mä tiedän, että se hämää, koska kirjoitetaan Weiss, mutta lausutaan Weiss. Vähän niin kuin Miami Vice. Ja vähän niin kuin viisas, eikö se on niin kuin Kyllä, Weiss? ja valkoinen saksaksi. Okei, no mutta onhan toi. Ja myös tämmöinen niin kuin Weiss, siis tämmöinen niin kuin pahe. Kato, musta yhdistyy niin kuin se viisas ja pahe. Ja se rimmaa sanan nice kanssa. Nice. Nice. Potato, nice. Ehkä paras meemi. Juurikin näin. Hei, ihan vaan kaikille tiedoksi, että tämä on niinku se taso, miltä me tänään lähdetään. Joo, tämä on se peak. Mutta se on silti hyvä, että meillä on yksi ammattilainen täällä, koska siis sähän oot ammattinäyttelijä. Kyllä. Ja oot esiintynyt teatterituotannoissa, elokuvatuotannoissa ja sitten ihan leffahommissa ja muissa. Ja sitten sä toimit myös esiintymisvalmentajana, eikö vaan? Kyllä. Ja sitten oot myöskin sarjayrittäjä, mikä on semmoinen niin kuin hei, right on, tuohon läpyt. Noin, shakalaka. Joo. Tosta. Nyt tuli aplodit. Ja upload loppu. Kuin seinä. Mä en kerinyt edes kumartaa sillä, niin kuin take a bow. Joo, tässä on niin kuin vuosien varrella kerinyt tehdä yhtä sun toista ja tässä puhuttiin vähän ennen nauhoituksen aloittamista, että mulla on tämmöinen draamakaari tässä mietitty valmiina, että mihin me päädytään. Ja tämä meidän keskustelu lähti siitä, että miten niin kuin näyttelijä suhtautuu myyntiin ja miten myös niin kuin luovalla alalla tai esiintymisalalla niin kuin suhtaudutaan myyntiin, mikä voi ehkä olla hieman negatiivinen, ainakin osittain. Niin me päädytään siihen. Se on niin kuin se. Mä haluan vastata siihen kysymykseen, mutta mun pitää vähän alustaa, että niin kuin, miten me mennään sinne. Onko tässä niin kuin Hero's Journey -tyyppinen setti? Tavallaan joo. Me aloitetaan valtion budjetista. Okei. Oh my god. No, siitä on ainakin
Hyvä lähteä johonkin suuntaan. Joo, ja tämä niinku idea on ollut mulla monta vuotta niinku päässä, että mä oon miettinyt sitä, että niinku, miltä meidän niinku yhteiskunta oikeasti vaikuttaa ja miten se toimii ja niinku, miten tämä meidän koko systeemi, missä me eletään, mitä me tehdään ja mistä me maksetaan. Koska valtiohan on semmoinen instanssi, joka on tavallaan, etenkin EU-liittymisen jälkeen, se on yritys. Sillä on oma Y-tunnus. Kyllä. Se ei ole osakeyhtiö, vaan se on niinku valtiolaitos, mutta sieltä löytyy niinku oma Y-tunnus. Valtio OYAB. Niin, ja kaikki siis, se ei silleen niinku osakeyhtiö, koska me ei omisteta osakkeita, mutta me ollaan niinku osakkaita. Me ollaan heidän osakkeet. Sitä. Niin, me ollaan ne osakkeet, hyvä pointti. Niin mä oon tavallaan niinku alkanut miettiä sitä, kun mä oon yrittäjä ollut siis vuodesta 2003. Mä valmistuin TEAKista 2002 ja päädyin työttömäksi näyttelijäksi ja osittain omasta. Eli siihen kohtaan ainakin ihan normaalit näyttelijäuraa. Siihen saakka, joo. Siihen saakka, ja mä oon tästä puhunut muista podcastista, niin mä viitin sitä koko tarinaa avata, mutta tarkoituksena oli siihen saakka, 24-vuotiaaseen saakka, niin kuin menestyä näyttelijänä Suomessa ja sitten Hollywoodissa ja sitten pokata Oscarin ja näin. Se Oscari on edelleen niin kuin tavallaan se päämäärä ja lopputavoite, mutta mä en ole vielä kuollut, niin mulla on vielä aikaa. Mutta se on tässä vuosien varrella vähän niin kuin matka vähän, just niin kuin Hero's Journey tyyppisesti. Se on se meemi, että miten luulee, että matka menee näin ja miten se oikeasti menee. Niin mä oon nyt ollut parikymmentä vuotta niin kuin tässä, mutta tässä matkan varrella kuitenkin tullut tehtyä teatteria ja elokuvia ja mainostuotantoja, dubauksia ja äänikirjoja ja muut kaikki. Niin Kimmo-sarjassa myös. Se on niitä harvoja suomalaisia sarja, mikä musta on oikeasti hyvä sarja. Oletko sä nähnyt sen mun osuuden? En. Tai siis varmaan, koska mä katson kaikki kaksot, mutta mä olen miettimään, että missä sä oot kidnappaaja, koska mä katson IMDb:stä. Mä luulen, että silloin kun mä katsoin sinne, mä varmaan tunnistin sut, mutta mä en enää muista sitä kohtaa. Mikaelilla oli ihan paska siis naama muisti. Siis se välillä unohtaa mutkin. Jos Saaralla on erilainen hiukset, mä sanoin, että terve Mikael ja sun nimi on. Kukas te rouva olette? Mutta sanotaan, ei ole hirveän kaukana. On nimittäin aika monta kertaa käynyt ihan siis silleen, että niinku on tullut joku tosi niinku hyvä, oikeasti siis hyvä niinku tuttu vastaan, mutta on ollut eri tuolle hiukset. Niin, mulla on ihan tyhjää, että kenenköhän kanssa tässä niin oikein olla, mutta juttelee ihan, kunnes jossain kohtaa sytyttää, että no nythän mä tein, ja samaan aikaan, että voi perse, taaskin tää tapahtuu. Mutta jottei tää meidän tarina tee silleen niin kuin se Hero's Journey. Joo, mutta mä haluan vastata tuohon, koska mä en ole varmaan ikinä kertonut tätä julkisesti, mutta 7-luokalla mä tein jotain pahuuksia koulussa. No rikos on vanhentunut, jos joo, se on vanhentunut, mutta mä tein jotain hämäin. Meillä oli opona semmoinen tyyppi, joka oli aika skarppi. Joo. Ja mä jotenkin tiesin ja aavistin, että se tulee seuraavana päivänä mulle huomauttaa siitä. Niin mä päätin, että nyt mulla on hiukset tälle, niin kuin näettekin, niin mulla on nämä kammat tälle eteenpäin. Mä ajattelin, että mä kampaan hiukset taaksepäin, että se ei tunnistanut. Ja tekoo viikset vielä. Tää oli mun 7-luokkalaisen logiikka. No kyllähän se nyt vittu tunnistaa. Mutta mun mielestä mä olin sille, että joo, hyvä idea. Ihana optimismi. Joo, ei mennyt läpi. Ehkä mä olin ajatellut silleen, että sillä mun niinku muodonmuutoksella olisi niin iso vaikutus, että se ei tunnistaa. Mä näyttelisin vaan eri tyyppiä, mutta ei mennyt läpi. Se pilalloppuotiin se silmälasit ja viikset ja tekonenä, niin sieltä olisi mennyt. Olisi ehkä kannattanut skarpata siihen. Ai vai siihen täällä nyt. Joo, se oli kuka sä oot. Mikä tyyppi. No joo. Mutta hän osittain myös haluan antaa kredittiä, jos hän nyt tätä kuuntelee, niin myös vähän kredittiä siihen, että usutti mut sinne näyttelijäuralle ja oli muutama opettaja pitkin mun kouluvuosia, jotka oli silleen, että hei, sulla on tätä energiaa ja sulla on selkeästi jotain niin kuin sanottavaa, että voisitko ehkä tehdä sillä jotain, että mitäs toi teatteri, että olisiko se sellainen niin kuin tapa, mutta sitten erilaisten sattumusten kautta niin mä päädyin sitten Hollywoodin tekemään mun työharjoittelun teatterikorkeakoulussa ja siellä ollessani niin tajusin, että ei vittu, ei mulla ole chanceja tässä niin kuin maailmassa. Et mä oon liian paska näyttelijä, silloin, nyt mä oon hyvä, mutta silloin mä olin vielä ihan paska. Ja sitten en mä osannut englantia niin hyvin kuin mä nyt osaan, että en mä olisi pärjännyt siellä. Ja se oli silloin eri maailma. Nyt on ihan ok olla myös, sulla on vähän mutta eihän Schwarzenegger-kapuun ole hyvä enkkoa. Niin, näitä on näitä hyvin niin kuin tiettyjä juttuja tai tiettyjä tyyppejä. Ja osittain siis hänhän pääsi tekemään, ei sen takia, että hän oli näyttelijä, vaan sen takia, että se bodybuilding kautta. Näitä on näitä erikoistapauksia aina ollut. Mutta nyt on niinku ihan ok myös Hollywoodissa olla ei-natiivi englantipuhuja. Et mulla on nyt silleen niinku fairly close niinku natiivilla soundaavaa englantia, että se niinku menee niinku läpi. Mutta se ei haittaa enää niin paljon. Silloin haittaa. Se oli toinen juttu. Ja sitten kolmas juttu oli se, että mä tajusin siellä ollessani, että ei sinne vaan mennä. Sulla pitää olla niinku oikea työlupa, eikä se riitä, että sulla on vaan työlupa,
vaan sun pitää olla työlupa just sille alalle. Joo, näin on. Eli jos mä oon putkimies, niin mä en voi tehdä kukkakauppiaana sieltä töitä. Oikeesti? Niin. Mainoksia, eikö? Joo, lyhyitä sellaisia. Joo, talvi on tulossa. Talvi on tulossa, mutta toivottavasti sun yrityksen tase voi hyvin. Jos ei voi, niin sun on ehkä hyvä tietää, että tämän podcastin tuottaa In-House Group, joka on B2B-myynnin ulkoistustalo. Me autetaan ihmisiä ja yrityksiä kasvaan. Mitä se tarkoittaa se kasvu? No se tarkoittaa muun muassa sitä, että me halutaan olla talli niille myyjille ja kasvattaa ammattilaistason tekijöitä. Ja ne meidän myyjäthän tekee sen kumppaneille sen tärkeimmän työn, eli auttaa myynnin eri vaiheissa tekemään enemmän ja parempaa tulosta. Eli lisää asiakkaita asiakkaille. Kyllä, mutta asiakaskeskeisesti, koska In-Househan on olemassa sen takia, että ihmiset vois rakastaa myyntiä ja meillä asiakaslähtöisyys on kaiken tekemisen ytimessä. Just näin. Hienoa. Mennäänkö takaisin jaksoon? Mennään vaan. Ja se on se esittävä artisti juttu, että se vaikka Dudesonien tää Jukka, joka kanssa meni, niin siellä kanssa, että heti siinä kohtaa, jos sut loppuu se prokkis, niin sit sä oot käytännössä työtön, eli sit sä menet myös sun työluvat, eli saa niinku seuraavan, onko se 3 vai 6 kuukauden sisällä uutta hommaa. Ja oliko Sunrise Avenuella sama homma, että sit kun sä et enää levytä, niin sit sä et ole myöskään enää esittävä artisti, ja sit se on siinä, että se on aika raaka peli. Se on se O1-viisumi, mitä pitää olla, että sä voit tehdä. Ja mä olisin saanut aikanaan... Estalla vaan turistiviisumilla pyörii sinne aina 2 kuukautta ja käy Meksikossa päivään takaisin uusiin. Mutta jos sä jäät kiinni siitä, niin siinä voi olla aikamoisia seurauksia. Ei kannata kiinni. Ei kannata. Ei kannata tehdä julkista työtä ainakaan. Ehkä vähän helposti huomaa. Niin. Onko sillä kaikki 5? Joo, on. Joo. Mä näin jotenkin 2 vuotta myöhemmin Mikaelin jollain jahtiveneellä pakenemaan sinne naulamassa paskasta naurua. Rikosliikemies. Niin, mutta se oli niinku tietenkin iso juttu, että mä vaan tajusin, että en mä niinku tosta noin vaan pääse sinne niinku tekemään, vaan mun pitää olla se O1-viisumi. Ja siihen aikaan vielä O1-viisumin saaminen suomalaisena näyttelijänä oli todella, siis ei kukaan ollut oikein sitä niinku saanut. Ei tätä osettu hakea täällä. Joo. Nyt on eri tilanne. Ja yksi ainoa suomalainen näyttelijä, mikä oli silloin siihen aikaan, niin Peter Frantzen, niin silloin oli, se voitti sen Green Cardin siinä arvonnassa, että sen kautta se ja Irina Björkman. Niin se sai sen lotterin kautta. Joo. Mä itse pari-kolme kertaa kasvatanut se läpi, mutta ei ole voitettu vielä. Niinpä, siellä on aika paljon hakijoita, että se on aika on, mutta se on 50 000 joka vuosi voittaa sen, mutta se menee myös sit silleen, että se niinku menee sen maan mukaisesti. Eli Intiasta, koska siellä on niin paljon enemmän porukkaa, niin ne suhteutetaan jokaisen maan väkilukuun. Ja niin jos miettii, että Suomi on 5 milliä, ja sitten sulla on se, että jos sä saat sen, niin sitten myös puoliso saa sen. Jep. Jos puoliso saa, säkin myös saat. Eli tavallaan, jos vaikka mullakin minä vaimo, niin molemmat ollaan haettu, niin periaatteessa me tuplataan meidän mahdollisuudet joku pikkumaa. Niin on se niinku, mulla on myös yksi frendi, joka voitti sen ottelun aikoinaan. Joo. Mutta nämä kaikki niin kun vaikutti sit siihen, että kun mä tulin takaisin Suomeen, niin mä olin aika masentunut ja mietin, että onko tämä nyt sitä, mitä mä haluan tehdä oikeasti. Ja näin mun tietyllä tavalla niin unelmat musertui. Ja sitten samalla niin realisoitui myös se tilanne, että tästä on tulossa nyt mun ammatti. Joo. Ja mä oon aina ollut niin kuin hyvä kannustaa tai tykännyt kannustaa kavereita ja random ihmisiäkin. Näin, yes, hyvin noustu bussiin. Sinä siellä. Yes, näin. Niin mä sit kannustin frendejä, kun mä näin niitä leffoissa tai TV-sarjoissa tai mainoksissa tai missä tahansa. Ja se on ihan niin kuin universumi olisi puhunut mulle silloin, kun niin monta tämmöistä tuli lyhyessä ajassa, että kun mä sanoin, että hei, kiva, että mä näin sut jossain pätkässä, niin jengi sanoi, että no en mä nyt tiedä, oliko se niin siisti. Sitten, no, miksi sä teit? No koska mun piti saada vuokran maksettua. Et mä tajusin, että tästä mun rakkaasta harrastuksesta, joka oli ollut, mä olin ihan nuoresta asti tehnyt juontojuttuja ynnä muuta, ja sitten teinivuosina alkanut tekemään teatteriharrastajan näyttelemistä, niin tää oli mulle tosi rakas harrastus, tosi rakas juttu, ja sitten mä tajusin, että ei hittoa, että mitä jos mä päädyn semmoisen tilanteeseen, että mä joudun valitsemaan keikat sen perusteella, että mitkä maksaa enemmän. Tai mä joudun tekemään jonkun keikan, minkä mä en halua tehdä sen takia, että mä saan... Vähän niin kuin euron alttarilla uhrata sitten se. Niin tää niin kuin myyntipäivän aihe niin kuin tavallaan tuli aika aikaisessa vaiheessa niin kuin mulle sille päin pläsiä, että hitto, että nyt niin kuin pitää oikeasti alkaa niin kuin ansaita ja tienata, että nyt on nämä niin kuin, varmaan kaikilla jossain vaiheessa, kun tulee opiskeluajat päättyy, sitten oli silleen, että ei enää tule niin kuin himasta, ei tule niin paljon rahaa, ja ei tule enää niin kuin valtiolta, ei tule näitä tukia,
että mitä mä nyt teen. No jotkuthan, aika monetkin näyttelijät heittäytyy sitten erilaisten kassojen tai apurahojen ja muita niin kuin, mukaan, ja sitten toiset taas menee palkallisiin töihin. 2000-luvun alussa oli vielä jonkin verran näitä hautakiviä tai tämmöisiä pitempiaikaisia soppareita teattereihin ynnä muuta. Niitä ei harvemmin enää ole, että sä et oikein, siis tosi harvoin saat vuotta tai 2 vuotta pitempiä kiinnityksiä. On se hautakivisoppari vai? Niin, no se oli yksi vaihtoehto. Se on niin kuin termi, aika hauska. Hautakivisoppari, joo. Niitä ei ehkä ollut niin paljon enää, sit kun mä valmistin, mutta just siinä 2000-luvun vaihteessa niin niitä vielä jaettiin. Eli sä tämmöinen kansantaiteilija, että... Niin sit sä oot vaan niinku virassa, ja sit sua ei oikein voi potkia niinku pois sieltä, paitsi jos sä teet jotain ihan tyhmää, ja sit voi olla näyttelijöitä niinku useita vuosia, että ne ei välttämättä tee yhtään projektia, mutta ne vaan roikkuu siellä talossa ja nostaa kallista. Mikä on ihan, mihin me tullaankin tähän niinku nykytilanteeseen, missä näitä teattereita, niiden rahoitusta kyseenalaistetaan, ja mun mielestä osittain myös ihan aiheesta. Ihan aiheesta, että siis niiden pitää olla tosi tehokkaita, mutta ei mennä ihan vielä siihen aiheeseen. Mutta silloin mä tein valinnan, että mä näin, että mulla on niin muutama vaihtoehto. Yksi on se, että mä heittäydyn ihan täysin työttömäksi ja rupean vaan nostaa jotain kassaa jostain. Joo. Yksi on se, että mä menen tähän apurahahakemushässäkkään, perustan oman ryhmän ja rupean niitä hakemaan, mikä on myös ihan niin oikeata duunia, tietyllä tavalla yrittäjyysyyttä, vaikka se monesti menee eri yhdistysten ja muuten niin tahojen kautta, että ketkä maksaa niitä sun palkkoja tai palkkioita. Sitten on se, että menee johonkin vakituiseen duuniin tai sitten, että ryhtyy freelanceriksi ja ryhtyy yrittäjäksi. Ja mä perustin silloin aika nopeasti niin kuin oman toiminimen, jonka itse asiassa parissa mä puhastelen edelleenkin. Mulla on osakeyhtiöitä ja mulla on ollut kommandiittiyhtiöitä ja avoimia yhtiöitä, vaikka mitä tässä matkan varrella. Niin, kun on megakapitalisti. Kyllä. Mutta 2019 mä päädyin sitten takaisin tähän nykyiseen toiminimeen. Ja mua aina huvittaa se, kun jengi kysyy, kun meillä suomalaisessa kulttuurissa on tapana kysyä, että mistä sä oot. Ikään kuin mistä yrityksestä sä oot. Ja mä yleensä vastaan, kun jengi kysyy, että mistä sä oot, mä sanon, että mä oon Karjalta. Että niinku, mitä sillä on merkitystä, että mistä firmasta mä oon, kun mä oon niin siksi mun firman nimi on Vice Vision, koska mä oon Vice ja mulla on visio. Että sillä on niinku merkitystä, että mistä firmasta mä oon. Mutta... Paitsi jos sattuu olemaan OpenAIlta. Mä kyllä sitten ainakin sanon sitä, Mikael Hug OpenAIlta, terve. Joo, OpenAIlta mä tosiaan siellä entinen Google-lainen, nykyinen OpenAI-lainen ja sitten oikeastaan muuta puhuskaan kuin aina vaan. Mutta tämä on osa tätä niinku sun statusta. Totta kai se on name-droppaamista, niin kuin sä voit muutenkin, että mä tunnen Mikael Hugin. OpenAIlta. Mikael Hugin OpenAIlta, juteltiin tuossa eilen, että kyllähän sitä tulee harrastettua. Mutta mä otin aikaisessa vaiheessa jo semmoisen asenteen, että mä en lähde mitään, ja nyt mä en arvostele ketään, mitä mä sanon, alkaa huomioida, että mä en arvostele ketään, jokainen tekee omalla tavalla, että jos mä sanon, että... On se parasta mä dumaa kaikkia sille, että mitäs mä oon tässä haukkumaan, mutta kaikki on vittu kaikki on paskaa. Mutta siis ja tähän liittyy myös sit se, että mä päädyin verkostomarkkinoinnin kautta, mä päädyin erilaisiin valmennuksiin ja koulutuksiin. Ihmiset dumaa verkostomarkkinointiin monestikin syystä. Kyllä. Mitä sä muuten markkinoit? Mutta Oriflame on hyväksyttävä. Jos sä oot ollut Oriflameissa, niin se... Mutta siinä on paljon hyvää myös, ja niin kuin mulle tärkein oli se yhteisöllisyys. Mä opin tuntemaan erilaisia paskanpuhujia, ja mä opin itse paremmaksi paskanpuhujaksi, mutta ehkä tärkeämpänä se, että mä opin kouluttautua, ja mä opin arvostaa kouluttautumista, ja mä muistan yhden kerran me istuttiin mä olin ihan pikkupeluri, mutta niin kuin muiden johtajien kanssa, mulla oli yksi tuttu, niin sitä kautta mä pääsin vähän siivellä siihen niin kuin vippiporukkaan. Ja mä ajattelin, että jossain kohtaa niin mä hyödynnän tämän niin kuin osaamisen, mitä tässä pöydän ympärillä tapahtuu, ja mä oon käyttänyt tätä monta kertaa senkin jälkeen, että mä laitoin mun kirjan pyörii pöydän ympäri ja sanoin, että kirjoittakaa tähän kaikki kirjat, kaikki opettajat, kaikki nykyään varmaan olisi kaikki niinku someprofiilit ja nämä, mutta siihen aikaan oli vain kirjoita, oli 2004 tyyliin, 2003. Et kirjoittakaa tähän kaikki hyvät kirjat ja hyvät opukset ja hyvät CDt ja kasettinauhat näin. Ja mä tilasin niitä niin paljon, että mulla oli tyyliin 2,5 tonnin luottokorttilasku, kun siihen aikaan ei saanut oikein mistään muualta kuin Amazonista. Mä tilasin ihan hirveän määrin kaikki Kiyosakit ja kaikki Brian Tracyt ja kaikki Tony Robbinsit. Mä kävin Tony Robbinsin valmennuksessa UPV:ssä 2006. Ne on kuulemma hienoja. Ne on hienoja tapahtumia kyllä, ja mä opin siinä niin todella paljon.
mikä on tähänkin päivään, nyt kun mä teen Nordic Business Forumia ja on Slashin tuotantotiimissä ja tuleva Jussi Gaala ja näin, niin nämä on kaikki hyödyntänyt mua tosi paljon, ne ihan niin kuin perusopetukset. Mutta siis se, ja ensimmäinen itse asiassa, palatakseen vielä, ensimmäinen kirja, joka itse asiassa muutti mun maailmaa, ja tämä ei mikään nyyhkytarina, mutta mä olin niin masentunut silloin 2002 keväällä, että mä mietin, että mä ajasin itteni seinään ihan fyysisesti, että mä vaan halunnut olla täällä enää. Että mulla oli semmoinen olo, että mulla ei ole enää mitään annettavaa, mulla ei enää mitään niin kuin saatavaa, koska mun omassa pienessä mielessäni mun unelmat oli niin kuin karjutunut. Ja mä en löytänyt sitä seuraavaa niin kuin vaihetta, mikä inspiroi mua. Plus, että mä biletin jonkin verran, että se ei ole, mä en ollut ehkä ihan tasapainossa, niin kuin mun henkinen hyvinvointi ei ollut ihan kasassa. Niin mä mietin, että miten mä sen tekisin, ja se mikä esti mua, että mä en pystynyt saattaa sitä loppuun, oli vaan se, että meillä on kuitenkin aika hyvä perhe ja hyvä tiivis perhe, niin mä en vaan kestänyt sitä ajatusta, että ne ei enää kokisi, että mä olisin täällä. Että se ei olisi reilua heitä kohtaan, vaan mä päätin, että nyt mä otan niin kuin elämäni härän sarvista kiinni ja mä laitan tämän niin kuin uudestaan järjestykseen. Ja mä taisin käydä jossain kirjakaupassa, jossain antikvariaatissa, mä löysin Wayne Dyerin kirjan, joka on Shooting for the Stars, se on englanniksi, mä en muista mikä se on suomeksi, mutta Shooting for the Stars englanniksi, niin Ammut tähtiä. Ammut tähtiä, jotain sellaista. Mutta siellä on niinku tyyliin tämmöisiä niinku 12 vai 15 vai 20 viisautta niinku elämästä, ja siinä on niinku, puhuu niinku mielen toiminnasta. Joo. Ja mä luin sen kesällä 2002, ja se muutti mun elämää. Mä tajusin, niinku, että hei, että tässä on paljon opittavaa itsestäni, ja että mulla on asioita näyttelijänä, mitä mä oon oppinut ja mitä mä oon harjoittanut, että kuinka mä rakennan roolia, niin mä pystyn hyödyntämään niitä samoja asioita niin kuin minun itseeni. Kuka se Christopher, kuka se rooli on, niin mä aloin ymmärtämään, että minusta on itse asiassa monta eri versiota. Ja sitten mä aloin huomaamaan, että myös muista ihmisistä on monta eri versiota. Ja mä aloin huomaamaan myös sen, että ihmiset on ihan vittu hukassa siitä, että millaisia versioita heistä on. Kyllä. Ja jopa väittää, että ei, minähän en ole näyttelijä, minä olen vaan oma itseni. Mutta kun se oma itse ei ole vain yksi yksikkö, vaan se on itse asiassa niin monta eri versiota. Siitä tuli tämä innostus niin kuin esiintymisvalmentamiseen, ja mä aloin niin kuin sitä tarkemmin niin kuin tutkimaan. Huomasin, että tässä on yhtymäkohtia näyttelijän työn ja sitten tämän niin kuin ihmisenä olemisen ja sitten niin kuin business-puolen myynti ja niin kuin tuotteistaminen ja tuotteiden kehittämiseen. Ja mä opin siitä verkostomarkkinoinnista tosi paljon. Yksi toinen juttu, mikä oli super tärkeää, että mäkin olen tehnyt erilaista myyntiä ja kaiken näköisissä eri muodossa, on ollut puhelinmyyjänä ja vaikka mitä erilaisissa, mutta menemättä liikaa yksityiskohtiin, niin siinä verkostomarkkinointifirmassa tapahtui semmoinen tietty muutos, jonka johdosta niin mulla ei ollutkaan hirveästi omia kontakteja. Niin mä päätin, että mä lähden feissaan. Mä kävin Stokkalta ostaa puvun ja semmoisen salkun, ja sitten mä menin kadulle feissaan. Sitten muutaman viikon mä kohtasin siis niinku aika pelotonta toimintaa, ei nimittäin ihan kaikista kivointa duunia. Ei ole, ei todellakaan, eikä mä edelleenkään tykkään siitä, mutta mä tajusin siinä tilanteessa, kun monet ajattelee, mä freissaan tämän tällä, että monet ajattelee, että mä kohtaan tätä useat ihmiset sanoo, että kun sä oot näyttelijä, niin sä oot hyvä esiintyä. Joo, pitää paikkansa, olen hyvä esiintymään, mutta siis se tilanne, missä sä oot näyttelijänä, joko elokuvissa, TV:ssä tai teatterissa tai dubbaustudiossa, missä tahansa, se on tosi safe. Se on tosi safe ympäristö. Se on paljon safempi kuin miltä se näyttää. Et siis jos sä mietit sitä, että missä sä pääset haastaa itsesi niin kohtaamaan ihmisiä, niin se ei ole näyttelijän työ. Monet näyttelijät on itse asiassa tosi niin reklusiivisia, ne on tosi, tosi introvertteja ja tosi omissa jutussa. Ne tulee loistaa sitten, kun ne pääsee siihen omaan elementtiin, mutta ihmisinä muuten monet on todella introvertteja. Ne laittaa valot päälle sitten. Niin. Ja ainoastaan siinä tilanteessa. Mä muistan, kun Mikko Nousiainen esitti Jari Sarasvuota valmentaja-elokuvassa, mä kävin jossain kutsarissa, niin häntä pyydettiin pitää puhetta. Ja Mikko sanoi, vaikka hän on siis loistava näyttelijä ja tosi kokenut ja näin, niin kun tuli mikki käteen omana itsenään, niin meni ihan siis jäähin. Oli vaan se, että en minä tiedä, mitä minä sanon, koska en minä ole puhuja. Koska ja tässä nyt valmentajia ja puhuja ja näin, niin keskustellaan, niin tiedetään se, että se, että sä oot puhuja, julkinen puhuja, niin se on ihan eri asia kuin esiintyjä. Niitä monesti niin kuin laitetaan yhteen, ajatellaan, että ne on sama asia, ne on samoja ominaisuuksia. Mä oon sitten oppinut paljon enemmän
esiintymisestä, kun mä pyöritin Megazonea muutaman vuoden, mä selitin sääntöjä useita, joskus 10 kertoja päivässä, ja kohtasin aina sen yleisön niin kuin sen saman asian äärelle, mutta uuden yleisön uudestaan. Tai mä oon tehnyt promoja, viinapromoja, baaripromoja, flyerten jakamista ynnä muuta, että just tätä, että jos joku haluaa kehittyä esiintyjänä ja pelottomaksi, niin pitää vaan laittaa itseään Sun pitää sinne. kohtaa. Sun pitää vaan kohdata sitä. Joo. Ja se ei välttämättä ikinä ole aina kivaa. Joskus sulla on hyvä flow päällä. Joo. Joskus on kiva kohdata ihmistä, hei, tossa on kiva näköinen tyttö, tai tossa on mielenkiintoinen näköinen äijä, että hei, mä menen juttelemaan. Joskus se menee niin kuin flowssa, ja se on ihan fine, mutta joskus se ei vaan yhtään tunnu siltä. Se ero siinä on se, että jos sä teet myyntiä tai sä teet niin kuin tuloshakuisuutta, niin sit se on pakko vetää myös silloin, kun se ei tunnu. Kyllä. Ihan sama kuin esiintyjällä, näyttelijällä. Välillä ei vaan vittu tee mieli mennä lavalle, ja välillä vaan ei lähe. Niin. Ja kamera on tässä, ja action, ja sitten se pitää pakko. tulla. Ja se pitää tulla jostain. Se on se ammattitaito. Et jos myynnistä puhutaan, niin se on sitä, että sä pystyt suoriutumaan myös silloin, kun ei kiinnosta. Just näin. Se on just näin. Niin tässä tämmöinen niin asenne niin kuin, elämää kohtaan, ja mä aloin analysoimaan myös ensimmäinen poliittista kenttää, mihin mä haluan tulla, koska mä haluan puhua valtion budjetista. Niin, siitä se piti lähteä, valtion budjetista. Niin mä tajusin ensimmäisen kerran 19-vuotiaana, kun mä pääsin äänestämään eduskuntavaaleissa. Mä en enää muista, kuka se ehdokas oli, mutta silloin siihen aikaan, mä olin edelleen silloin Teakissa, niin oli puhe, tämä oli 97, että toi uudistettaisiin toi opintotukijärjestelmä. Tulisi lisää korkeampaa opintotukea. Ja mä äänestin vartavasten semmoista ehdokasta, joka halusi äänestää sen puolesta. Erinäköisistä syistä, mitä tapahtuikaan, niin kun se äänestys tuli, niin hän äänesti sitä vastaan. Että oliko se sitten puoluekurista vai mistä syystä se oli, mutta hän äänesti sit sitä vastaan. Ja mua rupesi vituttaa niin paljon, että mä lopetin äänestämisen kokonaan. Ja pidä tunkkis. Niin, pidä tunkkis koko järjestelmä. Ja sitten kun ei enää tullut opintotukia ja on aina mä oon ylpeä siitä, että mä en ole ikinä nostanut mitään tukia. Mä oon saanut joitain apurahoja, mutta mä en ole ikinä nostanut mitään tukea, en työkkäritukea, en mitään ansiosidonnaista ynnä muuta. Ainoa poikkeus tähän oli kun korona, muistatteko, että tuli semmoinen hässäkkä. Hyvin hämärästi. Niin. Tuli sen verran juopoteltua ne pari vuotta. Niin. Mikä korona? Mikä se olikaan? Mikä vuosi on nyt? Niin se on se Robin Williamsin meemi, missä se herää jostain. What year is it? Näin. No nyt on 2024. Okay, nyt hyvä. Tietystä asioista voi puhua nyt vähän niin kuin I hate to be a dick, but I told you so -tyylillä. Mutta silloin mä otin vastaan sen kaupungin, mä asuin silloin Helsingissä, tai mulla oli kirjat Helsingissä, niin toi... Ai niin sä pääsit telkkariin silloin? No, mutta se on eri. Mennään siihen tarkemmin. Tämä oli ennen. Mä muistan, mä katsoin, että mitä? Miksi Christopher on tuohon? Tämä oli eri vaihe. Tämä oli ennen sitä, niin tarjottiin sitä 2 tonnin kaupungin koronatukia. Joo. Ja silloin mun mielestä oli tosi röyhkeitä vielä, että ne kysyivät, kun mä tavallaan ymmärrän, että ne kysyivät, mutta ne kysyivät, että mihin sä aiot käyttää tätä. No, mullahan oli mennyt liiketoiminta täysin nolli, kun mulla oli kansainvälistä tapahtumatuotantoa pääasiassa 95% mun liikevaihdosta viimeiset vuodet ennen koronaa tuli kansainvälisistä tapahtumista ja kaikki meni. Mä laskin, että mulla meni yli 100 tonnia silloin perjantai 13. päivä vaan katos mun niin plakkarista, kun kaikki peruttiin. Näin. Et mä olin ehkä vähän syystäkin vähän siinä. mun piti eläköityä Panamaan avokadofarmille, tämä oli mun suunnitelma, että tämä oli siis ihan realistinen suunnitelma. Mä olin alkanut katsoa sieltä tiluksia ja meininkiä ja näin. Mä olin ostamassa sieltä hehtaarimaata ja sitten mä saisin oleskeluluvan ja sitten mä olin ostamassa sieltä. Nyt susta oli tulossa Panaman farmille työntekijä. Ei ollut ihan sama juttu. Mä olin tsiikannut niitä, mutta sitten tuli korona ja kaikki muuttu, niin sitten kaupunki oli silleen, että hei, nyt meillä olisi tämmöinen 2 tonnin koronatuki. Sitten mä sanoin, että okei, no mä otan sen. Mihin sä aiot käyttää tätä? Mä sanoin, että ootteko te ihan tosissaan, että jos mä saisin edes tämän vuoden niin kirjanpitokulut maksettu tuolla ja säkällä ehkä jonkun puhelinlaskuun, niin se olisi niinku hyvä, että niinku, vittu mihin mä aion tätä käyttää. Se menee ihan näihin peruslaskuihin. Se oli niinku ainoa tilanne, mutta muuten mä kannan sitten niinku ylpeydellä silleen, että ainoa jos tulee, niinku, jos tarvii enemmän rahaa, niin pitää tehdä enemmän rahaa. No tällä me päästään siihen valtion budjettiin niinku asiaan. Ja paljonko on vuoden 2025 valtion budjetti? Haaste myös sinulle. Se on enemmän kuin 100 €.
Se on enemmän kuin 100 euroa, joo. Se on vähemmän kuin 100 miljardia. Se on 88 miljardia 753 miljoonaa 513 000 euroa. Kaikki yli 100 000 tuntuu siltä, että nämä ovat numeroita. Niin. Se oli tarkka. Välivesi. No niin, välivesi. Mä näitä kaikki alkoi käyttää läpi, mutta siis oli aikaisemmin, tai siis on edelleen pitäisi olla semmoinen sivusto kuin tutkibudjettia.fi, joka on tuon valtiovarainministeriön ylläpitämä sivusto, mutta se on nyt yli 2 vuotta ollut rempassa. Aha. Ja siinä on semmoinen tosi makea niinku graafi, että niinku tulot ja menot, sit sä painat tulot, niin sit sieltä sä voit niinku nähdä, että mistä ne tulee. Sä voit mennä sinne syvemmin, sitten sä voit mennä syvemmin, sitten sä voit mennä syvemmin, tosi niinku yksityiskohtaisesti. Ne samat tiedot löytyy vielä valtiovarainministeriön sivustolta, mutta se on vähän niinku vaikeampi navigoida, mutta mä tein nyt tämmöisen niinku perus. Siis sulla on oikein kunnon tommoinen. Tässä on vähän täällä, ei tarvitse nyt näyttää sitä, mutta täällä on niinku perusajatus. Onko sulla linkki tonne? Vai onko tämä vaan sun joku tommoinen oma niinku mä oon vaan ottanut nämä sieltä. Ne löytyy CSV-tiedostana tai XML-tiedostana niin, okay. Ladattavissa niinku siellä. Mutta se pointti tässä on niinku se, että mistä meidän niinku valtion budjetti koostuu. Siis meillä on, mä sen verran avata, että voitte nyt arvailla tässä samalla, laittakaa kommentteihin sitten, että osutteko oikein. Eli 89 miljardia suurin piirtein on meidän budjetti. Kaikki rahahan menee, mitä tulee. Et nyt me ei puututa lainkaan siihen, että mihin menee, koska tämä ei... Se on niin omankin talouden budjetti, että niin. Ihan saa paljon tekee rahaa, niin kaikki palaa jonnekin. Niin, ja se on tavallaan ymmärrettävää, koska meidän järjestelmä onkin sillä. Mulla on kerran tullut viestiä, kun mä oon hakenut näyttelijän työtä siis vakituiseen suhteeseen, joka on siis virka, ja se palkka määräytyy TESin mukaan, ja se TESsi määräytyy ainakin osittain koulutuksen mukaan. Mä oon teatteritaiteen kandidaatti, koska mä lähdin TEAKista 3 jälkeen, koska mä halusin tehdä mun omaa juttua, niin mulla on Hollywood kutsui. No se oli sen jälkeen, mutta elämä kutsui muuta näin. Niin toi mun palkkaluokka on alempi kuin teatteritaiteen maisteri. Näin. Ja kaupunginteatteri toimii silleen, niin kuin kaikki kaupungin ja valtion talot, että jos sulla on budjetti ja sä et käytä sitä, niin sä et saa sitä ensi vuonna sitä niin kuin väliin. Siksi on pakko käyttää. Niin ne aina käyttää sitä. Aina loppuvuonna pitää aina sysätä, niin kuin, nyt ostetaan taas hirveästi jotain, koska pakko käyttää, mikä on itsessään ihan järjetön. Se on aivan pimeä. Mutta se on, ostaminen ei ole kirosana, se on eri podcasti, puhutaan siihen. Nyt puhutaan siihen myyntiin, että millaista niin kuin tulosta niin kuin tuoda, mutta silloin mä en saanut sitä virkaa, tai ainakin osittain en saanut sitä sen takia, että ne ei voinut maksaa mulle vähemmän palkkaa, koska sitten jos ensi vuonna halusi palkata jonkun maisterin, niin ne ei olisi saanut enää sitä, niinku, sitä budjettia. Älytöntä. Niin, mutta tämä on oma niinku juttunsa. No, tätähän on siis meidän valtion budjetissa vaikka kuinka paljon. Mutta tässä on siis kysymys tästä vajasta 89 miljardista, niin kuinka iso osa tästä on veroja prosentuaalisesti? Villi arvaus. No mun kauppatieteiden maisterina varmaan pitäisi tietää näitä asioita. Sen takia mä katsoinkin sua. Sitä mä vastaan, että yli 5%. Yli 5%. Mikä on sun villi arvaus? En mä uskalla sanoa mitään. Se on 76. Olin oikeassa siis. Olit oikeassa. Se on 76%. Loput meidän valtion budjetista tulee, meillä on lainaa, eli siis se verojen osuus on noin 67 miljardia. Sitten meillä on lainat noin 12 miljardia. Ja sitten meillä on muita tuloja, niin kuin osinkotuloja, rahapelitoiminnan tuottoja ja muuta on vähän ja osuus Suomen Pankin voitoista ynnä muuta, talletuksia. Paljonko alko-osuus? Eläkelaitosta, se tulee hetken päästä. Niin se on noin 2,5 miljardia. Ja sitten on nämä erilaiset tulot, siis just valtioeläkerahastosta, EUn maataloustukirahastot, huutokauppatulot, jossa on myös tämmöiset niin kuin liikelaitokset ynnä muuta, niin 6,7-6,8 miljardia. Sori, nämä siis Alkon niin tulee tuosta valtion liikelaitoksen voiton tuloutukset tulee, niitä on 161 miljardia, mutta mä en muista tarkalleen mikä valtion. Joskus aikana me tutkittiin, niin se oli joku 58 miljoonaa vuodessa, joku ehkä vastaava tänä vuonna, siitä on jonkin aikaa. Mutta jos katsoo niin kuin sitä, että, ja tämähän on tämmöinen, nyt pitää muistaa, että tässä on tämmöinen puhumassa ei ole siis ekonomisti, eikä niinku liiketalouden tai taloustieteilijä,
tieteiden asiantuntija, vaan ihan tämmöinen niin kuin perustyyppi, joka elää tässä maailmassa, elää tässä yhteiskunnassa ja maksaa veroja siitä, että täällä niin kuin saa olla. Siinä se virhe tapahtuu. Ai joutuu maksaa veroja. Niin. Et jos mietitään sitä, että mitä valtio myy, mitä se myy meille, niin sehän myy meille turvaa, se myy meille niin kuin koulutusta, se myy meille terveydenhuoltoa, se myy meille puolustusta, se myy niin kuin erilaisia asioita. Ja me maksetaan siitä meidän verosta. Me ollaan sovittu, että meidän niin kuin verot menee siihen, että ylläpidetään näitä palveluita. Ja jos katsotaan niin kuin suuri osa tästä tuloerästä, niin vajaa 27 miljardia tulee ansio- ja pääomatuloveroista. Sitten on melkein yhtä iso osuus on arvonlisävero. Ja suurin osa siitä taas, nyt mulla ei ole tarkkaa lukua siitä, että paljonko siitä tulee yrittäjistä ja paljonko tulee työntekijöistä. Mutta siis ainoat tavallaan, jotka maksaa arvonlisäverohan on kuluttajat. Yrittäjähän ei maksa veroja, koska se on niinku läpi, se niinku menee läpi, sitten vähennetään tai se poistetaan näin. Mutta sitä ei tavallaan ole olemassa, siksi yrittäjän hinnat alvi nolla. Koska se ei ole tavallaan, siksi tämä 25,5% nosto, niin se ei tavallaan niinku koskettanut mua lainkaan, koska paitsi kuluttajana 99% mun laskutuksesta niin tapahtuu yrityksillä, tai se B2B-asiakkaita. Joo, jonkin verran tulee kuluttajana, mutta kun on toiminimiyrittäjä, jolla on semmoinen aika laajako niinku toimialue, niin mulla on ehkä vähän enemmän niitä vähennyksiä, kaikki laillisia, kaikki niinku järkeviä vähennyksiä. No miten tämä liittyy tähän draamakaareen, tämä valtionbudjetti? No se liittyy siihen, että millä me maksetaan mitäkin. Niin. Ja nythän tämä keskustelu on käynnissä tuolla mediakentällä, kulttuurikentällä, että mistä leikataan. Ja opetuksesta, että mistä leikataan. Ja se on tavallaan ymmärrettävää, kun meitä on ajettu tämmöiseen tilanteeseen. Mutta mitä tehdään siinä vaiheessa, kun rahat ei riitä? Meillä on 2 vaihtoehtoa. Joko me leikataan kuluja, me vähennetään toimitiloja, me potkitaan jengiä pihalle, me hankitaan kalliin kaakaon sijaan paskaa kaakaota kahvihuoneeseen. Meillä just kävi yhdessä työpaikassa, kun se oli vähän halvempi se fatseri kuin se oboe, se fatseri maistui ihan pyllylle. Säästään tulitikoissa, mutta juodaan champagnea. Nimenomaan. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että lisätään myyntiin. Okei, no mitä me tämmöisessä struktuurissa, missä 76% niin kuin varoista tulee veroista, niin mikä on se luonnollisin tapa, miten me kasvatetaan sitä myyntiä? Me nostetaan veroja. Mikä vaikuttaa sitten siihen, että ihmisillä on vähemmän rahaa. Kärvistellään lisää vaan. Niin. Ja mun niinku teesi tässä on siis se, teoria ja osa tätä draaman kaartaa on se, että meillä pitäisi olla enemmän tuloja niinku valtiona. Tämä on vaikea tilanne, ja mä nyt sanon, että nyt tämä ratkaistaan tälle. Tämä on enemmän tämmöinen filosofinen pohdinta, että älkää naulatko ristillä seinään. No vähän sanaulata. Mutta tämä on tämmöinen, jos mä lähden ihan sieltä niinku kristallitietoisuus niin kuin hippipuolesta liikkeelle, niin tämmöinen Jacques Frescon resurssipohjainen talous, jossa me koko maailma päätetään, että kaikki resurssit on meidän yhteistä omaisuutta. Ja sitten me jaetaan. Kommunismi. Mitä? Kommunismi. Niin, tämmöinen niin digitaalinen kommunismi. Joo, se toimii kivasti. Joo, ei ole käytännössä, mutta siis niin kuin ajatuksena. Ajatuksena toimii, että me ollaan kaikki tämän planeetan, minkä muotoinen tämä nyt on, onko tämä neliö vai omena vai mikä tämä onkaan, mutta kuitenkin me ollaan kaikki, jos sanotaan, että tästä menee nyt tämä pallo tai tämä muoto tai tämä levy tai mikä se nyt onkaan, niin tässä on tämmöinen tietty niin kuin perimeter, tämmöinen tietty alue, missä me kaikki ollaan, ja se, että me asutaan ja eletään tässä paikassa, niin meillä on kaikilla oikeus niihin asioihin, mitä tästä maasta tulee. No, sama voi vetää myös sitten niin kuin Suomen rajan sisäpuolella. Okei, Suomen raja on vuosien aikana vähän elänyt, ei nyt viimeisen 70 vuoden aikana, reilun 80 vuoden aikana, mutta kuitenkin meillä on tietyt niin kuin rajat ja meillä on tietty resurssi, mitä tästä meidän maasta tulee. Nyt mä lähinnä ajattelen, että okei, hirveästi meillä ei ole öljyä, mutta meillä on mineraaleja, meillä on metsää, joka kasvaa ihan siis niin kuin luonnostaankin, ja sitten meillä on vettä. Jotain ametisteja meillä on Lapissa ja tällainen.
Mutta jos miettii, tämä on taas tämmöinen filosofinen pohdinta. Mä tiedän, että kaikki metsänomistajat tulee vihaamaan tämän niin kuin jälkeen, mutta mä oon sitä mieltä. Pitkä jono alkaa tuossa tulemaan oveen eteen. Mutta mä oon vähän sitä mieltä, että niin kuin alueiden omistaminen niin kuin yksityishenkilöinä on väärin. Että ne ikään kuin kuuluu meille kaikille. Niin kuin Suomessa Suomen maaperä ja Suomen maaperästä tulevat aineet kuuluu meille kaikille. Niin tämä mun mielestä on väärin, että on hirveästi myyty ja myydään edelleenkin kaivoksia ja pohjavesiä ynnä muuta, etenkin ulkomaalaisille yrityksille sillä ajatuksella, että saadaan väliaikaisesti joku koulu rakennettu johonkin pienen paikkakuntaan ynnä muuta, kun tavallaan se vesistöhän ei ole paikallinen. Se vesistöakvaferit liikkuu niin kuin ympäri koko niin kuin maata, ne saattaa liikkua niin kuin satoja kilometriä niin kuin eri suuntaan. Se, että yksi kaupunki, koska se tulee sieltä ylös se vesi, että tämä on nyt käytetään vaan vesi esimerkkinä, mutta näitä on niin kuin muitakin niin kuin resursseja ja raaka-aineita, jotka ikään kuin mun mielestä kuuluu meille kaikille. Ja meidän pitäisi saada siitä se hyöty irti. Se, että yksi kaupunki päättää, että me nyt myydään nämä vedet Nestlelle, tai me myydään nyt tämä kaivos jotenkin. Tai kaakaolähden myydään. Että. Niin, kaakaopensaat myydään jonnekin muualle. Sitten se, että mitä me tehdään sillä alueella, jalostetaan ja viedään asiaa eteenpäin, niin se on mun mielestä ihan fine, että se kuuluu jollekin, että vaikka jos sulla on metsätuotantoa, niin sitten että se teet sit lankkuja tai teet siitä pihkavoidetta tai mitä sä teetkään, niin siihen mun mielestä sulla on niinku täys oikeus. Mä en tiedä, miten tätä ratkaisi, mutta mä haluaisin herättää tätä ajatusta ja keskustelua, ja tämä on enemmän tämmöinen filosofinen pohdinta siihen, että mitkä asiat meille kuuluu, koska kun lähdetään, ja sitten on toinen niin kuin juttu, mikä mun mielestä kuuluu valtiolle, ja tämmöiset asiat, mitkä on rajoitettu turvallisuuden tai niin kuin vaarallisuuden vuoksi, esimerkiksi sähkön tuotanto. Ihan paskaa, että me myytiin sähköverkot Carunalle. Mä luulen, että sen on kyllä varmaan kaikki suomalaiset samaa mieltä siitä asiasta. Koska sillä ajatuksilla, että tästä tulee sitten verotuloja. No missä on Caruna tänä päivänä? Se on Luxemburgissa. Paljonko tohon palkkiin ansio- ja pääomatuloon, paljonko sinne tulee niin kuin rahaa? Tosi paljon. Et jos minä tällä niin kuin yksittäisenä yrittäjänä ja voin aika paljon niin kuin laillisesti, kikkailu on ehkä vähän sanaa, mutta mä voin suunnitella mun verotusta. Nyt kun mä oon täällä, niin mä nostan 41 € päivärahaa. Koska se menee, mä en tarvitse siirtää sitä rahaa, mutta se vähenee mun tuloksesta. Kyllä. Joka päivä, kun mä oon jossain reissussa yli 6 tuntia, niin mä saan 25 € ja yli 10 tuntia, se on 41. Nyt kun mä oon tässä koko päivän, mä oon ollut liikkeellä, mä lähdin aamulla, mä menen illalla himaan, niin se on mulle verotonta tuloa. Niin tää on yksi asia, miksi mä aina... Niin, tulo-optimointi ja verosuunnittelu ja tulo-optimointi. Tulo-optimointi. Se on vaikea sana. niin sit ja sitten esimerkiksi se, että tämä on hyvä, että onko se Sipoon herttua, mikä se on se hissu Kari Hietalahti, missä se huutaa, että onko mä joskus maksanut kossupullolla siitä. Niin, ja se Kimmo Saaresta, joo. Ehkä ole. Se on vaan ihan sika, mutta aika moni yrittäjä on pohtinut. Siitä tuli ihan mieletön meemi. Sen jälkeen se pyörii joka paikassa. Se on ihan mahtavaa, koska siinä on niin paljon perää. Siinä on niin paljon, että jos mä nyt vaikka ostan sulta jonkun palvelun, niin pitääkö se nyt oikeasti aina mennä tosta ja tosta kautta, ja sun pitää maksaa alvit, ja mun pitää maksaa alvit, ja henkilökuntakulut, ja nämä kaikki. Eikö se voisi olla, että siksi esimerkiksi ravintolapäivä oli mun mielestä tosi hieno. Mä en tiedä, onko sitä enää, mutta se oli jossain vaiheessa tosi suosittu. Mä en ole nähnyt sitä moneen vuoteen, mutta se oli tosi suosittu, että jengi vaan möi niin kuin kärryistä. Se kyllä kuulostaa siltä, että siinä rikotaan kaikkia mahdollisia Suomen sääntöjä, mitä voi olla. Että niin. Kuitenkin Suomi rakennetaan sääntöjen varaa. Siellä rakennetaan sääntöjen varaa. Ja suomalaiset rakastaa sitä. Ja palataan takaisin tuohon, että tavallaan on pakkokin, koska meidän valtion budjetti koostuu 76% veroista, niin jokaisesta reiästä pitää saada sitä veroa niin kuin tuotua. Mutta kyllä se mun näkövinkkelistä näyttäytyy sillä, että me niin kuin säästetään, me mennään kilpikonna moodiin. Niin. Että sitten kun vertaa vaikka johonkin, siis no otetaan nyt jenkit esimerkiksi, niin siellä on tosi erilainen, niin kuin, että vaikka mun mielestä siis Suomen demokratiassa on tosi paljon hyvää, mutta että mä uskon, että jos tiettyjä löyhennyksiä tehtäisiin yrittäjien arjen eteen, niin aika moni uskaltaisi yrittää vähän enemmän. Kyllä, ja sillä mitä tekemistä demokratian kanssa edes. Se on vaan, niin kuin, siis se on vaan, tämä on rakennettu tällä, niin kuin Suomessa rakennetaan hyvinvointivaltio sillä, että niin kuin kiristetään kaikki. Niin,
Niinpä. Mitä enemmän teet rahaa ja ahkeroit, niin sen enemmän leikkuri käy. Niinpä. Ja nyt jos päästään tähän toiseen, tai itse asiassa me ollaan jo siinä. Niin, tässä on tullut nyt valtion budjetti on kirosana podcast, tämä ei ole enää myynti. Nyt me mennään siihen toiseen, the second act, eli siihen, että miten tämä sitten kaikki vaikuttaa kulttuurialaan, koska kulttuuriala on nyt etenkin viime vuoden aikana ollut hyvinkin tätä puhuessa, niin 3 päivän päästä on suuri mielenosoitus Sakset seis, missä pyritään niin kuin estämään näitä leikkauksia, tuomaan niin kuin järkevää keskustelua. Ja tästä on ollut nyt paljon keskustelua. Meillä oli huhtikuussa oli tämmöinen kivi voittaa Sakset, kun tämä budjettiriihi oli käynnissä, missä just päätettiin siitä, että tai esitettiin ensimmäisen kerran, että paljonko valtion budjetista leikataan niin kuin kulttuurin osalta. Ja meillä on Suomessa, koska me ollaan aika vasemmistolainen yhteiskunta, niin esimerkiksi taide on aika pitkälti, siis tämä suomalainen malli, tai se on saksalainen malli, mutta siis Suomessa käytössä oleva malli kaupungiteatterista on aika uniikki, sitä ei ole hirveän monessa muussa maassa. Okay. Ympäri maailmaa niin ei sulla ole niin kuin New York State Theatre tai New York City Theatre. Se on Venäjä ja Ruotsi ja Saksa. Norja ja Tanska on vähän niin kuin, eli Pohjoismaat ja Baltian maat ja sitten on Saksa lisäksi, mutta muissa maissa, niin kuin, ei Espanjassa juurikaan, ne on kaikki kaupallisia teatterit. Yksityisiä. Niin ne on yksityisiä. Ja ne on perusteltu silleen, että se on niinku tärkeä osa, että maakunnissa saat taidekokemuksia tai kulttuurikokemuksia, ja sitä varten laitetaan niinku rahaa kiinni, ja ne voi tehdä isompia produktioita kuin mihin niillä olisi oikeasti varaa. Aivan. Ja sitä pidetään tärkeänä, ja voin argumentoida, että se on tärkeää. Sitten sitä on hirveän vaikea mitata, että mitä hyötyä siitä niin oikeasti on, mutta onko lempeydellä hintaa ja onko rakkaudella hintaa. Nämä on tämmöisiä taas isoja kysymyksiä. Se sitä hyvinvointia? Niin, mikä sitten taas vähentää sitä hintalappua siitä, että miten paljon jengi käy terapiassa ja näin, mutta toisaalta jos ottaa huomioon se, että Suomi on top... Yksi kesäteatteripäivä, niin on 2 terapiasessiota vähemmän. Niin, mutta toisaalta kun ottaa huomioon sen, että... Paitsi jos on paskateatteri, sitten tulee pari terapiaa lisää. Vittu mitä roskaa. Tähänkin tätä veroa taas heitti. Christopher oli esiintymässä siellä, niin. Se oli virhe. Mutta tätähän argumentoidaan, että me nähtiin jotain ihan paskaa ja sitten miksi laitetaan rahaa tähän johonkin niin kuin hihuliteattereihin ynnä muuta. Mutta jos ottaa nyt menemättä liikaa meidän yhteiskunnan hyvinvointiin, niin joku muu asiantuntija voi tästä puhua, mutta me ollaan aika johtoasemassa siis mielialalääkkeiden syömisessä, alkoholikulutuksessa ja kahvijuonnissa. Jos me ne otettaisiin pois, niin tämä Suomi on maailman onnellisin maa, niin se on vaikka karjutuisi aika vitun nopeasti. Ja täällä eletään aika paljon saikun voimalla, mikä on toinen tämmöinen Robert Kiyosakin niin kuin neliön, se, että sä oot siinä employee, niin kuin työntekijä, mentaliteetissa, niin tänään ei huvita mennä töihin ja soita saikku. Okei, saat palkkaa silti, niin kuin mitä vittua. Jep. Niin. Ei huvita mennä. Siis vaikka Virossa, niin siellä on silleen, että ensimmäiseen se 2 päivän sä et saa palkkaa. Sitten selkeän sä alat saamaan, joka johtaa siihen, että porukka, koska siis niin kuin nyt paljon puhunut, kun virolaisten työntekijöiden ja yrittäjien kanssa sun muuta, niin just monia vaan sille, että ei pysty ottaa sille vaan, jos ei huvita mennä, että sitten se oikeasti sitten sä et saa palkkaa, että sitten mieluummin menee duuniin. Ja kyllä siitä tykkää työnantaja siitä sitten niin kuin, no varmaan työntekijätenkin mieluummin olisi vaan saikulla, mutta sitä toisaalta ei se hirveän hyvä tee bisnekselle. Et kun sä vedät semmoisen viivan siihen, että ketä saa ja ketä ei, niin riippuen vähän, että mihin sä vedät sen, tai aina kun sä vedät sen viivan, niin joku jää niinku ulkopuolelle. Niin, toiselle, jos sä vedät sen toiselle pyllistä. Jos sä vedät sen liian löyhästi, että sä annat enemmän saikkua, niin siellä on tyyppiä, jotka käyttää sitä hyväksi, jotka ei tarttis. Ja sitten taas jos sä vedät sen liian kireelle, niin sitten on ihmisiä, jotka oikeasti niin tarttis, mutta ei. Ja nyt kysymys kuuluu, että missä me vedetään se niinku viiva, ja nyt tässä Voke-maailmassa niin se on ehkä vähän mennyt liian pitkälle siihen, että pitää niinku antaa enemmän kuin mitä oikeasti tarvittaisiin. Ja se näkyy sitten siihen kuluosiossa, johon nyt ei puututa, että mihin nämä meidän valtio, miksi me tarvitaan, miksi meidän kokoinen maa tarvii noin paljon rahaa pyörittää tätä koko niinku järjestelmää, että missä ihmiset on työpaikassa, myös teattereissa ja erilaisissa paikoissa, että mihin tätä rahaa niinku oikeasti menee. Mutta tämä malli on vähän silleen niinku erilainen ja uniikki, ja myös miten AV-alalla, siis miten TV-sarjat ja elokuvat tuotetaan. Jonkin verran kanavat, eli lähinnä Maikkari ja Nelonen ja Yle,
nyt Nelonen ja Elisa tekee jonkin verran yhteistyötä, että nekin on tullut ikään kuin pelurina siihen mukaan, mutta nämä on ne tahot, jotka ostaa sarjoja. Tosi harva enää niistä ostaa Yle lukunottamatta, niin ostaa niinku koko budjetin, eli siis ne maksaa sen koko. Niinku, mä oon ymmärtänyt, että se on tuotantoyhtiöllä ollut pikkasen kinkkiset ajat ollut viime aikoina. Et esimerkiksi Maikkari on silleen, että ei me osata mitään kokonaan, vaan sulla pitää olla siinä vaiheessa, kun tuut meidän kanssa neuvottelee, niin pitää olla puolisarja tehty. Ei välttämättä puolisarja tehty, mutta sitoumuksia muiltakin rahoittajilta, että sitä tehdään. Se vaatii kovaa myyntityötä. Se nimenomaan vaatii kovaa myyntityötä. Ja tähän me ollaan just tullut, tämä on tämä kolmannen akti, alkukohta, että Jussi Gaala, mihin se näin, päädytään siihen, mä sanon oma trigger-sana, että mäkin itsekin muistan mennä siihen, niin Suomessahan rahoittaa siis noin kanavat jonkin verran, ja sitten on erilaiset säätiöt, ja elokuvapuolella niin pääosin elokuvasäätiö, joka saa sitten taas opetusministeriön kautta sitten niitä määrärahoja. Puhutaan muutamasta 10 miljoonasta niin kuin vuodessa. Ja Kummelille ei myynnetty, muistaakseni koskaan. Ei. Elokuvasäätiöltä yhtään penniä. Mä kuuntelin sen kirjan nimittäin, niin oli vähän pikkasen karheena siitä, että nuinkohan on, että ei Kummeli ei ansaitse pennille latia, mutta sitten kaikille muille annetaan Mutta siinä on taas ollut myyntimiehet kyllä asialla, koska Olli Keskinen ja toi Heikki Silvennoinen ja nää, nehän möi ensimmäisen tuotantokauden Ylelle silleen, että ei ollut yhtään tehtykään. Joo. Niillä oli vaan niinku idea. Niillä oli idea, ja sitten ne möi sen, ja sitten siinä vaiheessa ne miettii, että miten helvetissä me lähdetään tätä tekemään. Sitten teki demoriilia oli sille, että itse asiassa tässä nämä sarja oikeastaan onkin, ne ei edes muuttanut Matti Näsäkätys yhtään. Ne myi itsensä kuseen. Ne möi itsensä kuseen, ja sitten ne ratkaisi sen tilanteen, ja sitten ne niinku loi sen. Se on aika hyvä niinku tilanne. No, nyt on alkanut tulee näitä ulkomaalaisia sijoittajia, ja on Business Finlandilla on nämä niin sanottu tuotantokannustimet ynnä muuta, jotka toimii silleen, että sä ensiksi kulutat rahaa, ja sitten kun sä oot kuluttanut, niin sitten saat ne takaisin, koska ajatus on siinä, että jokainen euro, mitä sä kulutat, tai jokainen euro, minkä sä saat, niin sä kulutat 1,4-2 jotain kertaa sitä rahaa, eli sitä rahaa jää enemmän käyttöön. Tämä koskee etenkin ulkomaalaisia tuotantoyhtiöt, jotka tulee vaikka Lappiin tai tulee jonnekin Hankoon tai jonnekin tekemään, ja sitten ne kuvaa siellä ja ne kuluttaa rahaa cateringin, ne kuluttaa tuotantoyhtiöiden paikallisiin toimijoihin. Toki Applelta jää maksamatta Lapin catering-kulut. Mutta tämä oli erittäin hyvä esimerkki, se ei ole Apple, vaan se oli se saksalainen tuotantoyhtiö, mutta tämä on erittäin hyvä esimerkki, koska tämä on just, että miten tämä toimii. Se on hyvä niin kuin esimerkki, että millä tavalla tämä tuotantokannustin toimii, koska siellä oli rahaa ikään kuin tallessa. Puhutaanko nyt tästä keisistä, missä puhutaan just siitä keisistä, se Sirli, vai mikä se oli se, jolla oli se firma, se catering-juttu? Niin... No se liittyy siihen niin kuin laajempaan kokonaisuuteen, että miten se systeemi toimii, eli ne on hakenut sitä rahoitusta tai sitä tuotantokannustinta, ja se on laitettu sivuun, mutta sitä ei ole maksettu niille vielä. Ne pitää ensiksi kuluttaa sitä rahaa ja näyttää tositteita, että me ollaan käytetty tätä rahaa niin kuin paikallisesti, sit vasta se raha siirtyy. Se on nerokas. Ja tätäkin yritettiin viime syksynä 2023 purkaa. Ja mä olin Cannesissa silloin, kun se päätös tuli, että sitä niin kuin jatketaan, koska sitä oli lobattu ihan sikana ja yritetty niin kuin lyödä oikeistolaisille päähän, että tämä on niin kuin hyvä sijoitus. Tämä ei ole kulu, vaan tämä on sijoitus. Ja palatakseen siihen, että mun mielestä Suomen valtio on väärällä tavalla oikeistolainen ja väärällä tavalla vasemmistolainen. Tämä meidän koko yhteiskunta on tässä ainakin Suomessa. Meidän pitäisi satsata enemmän asioihin, jotka tuottaa meille tulosta. Pitkää peliä. Väärä Suomi-niminen kirja, missä puhuttaisiin näistä. Siitä on hyvä nimi. Väärä Suomi. Niin juurikin näin. BookBeatiin. Että... No niin, BookBeat laittaa soittaa, niin ruvetaan tämmöistä kehittää. Ja voidaan myydä VSOlle, että meillä on itse sitä kirjaa olemassa, niin Kummeli. Meillä on se niin väärä Suomi-niminen kirja, mitä me ollaan vesikässä kirjoitettu, ja se on huippusuosin saanut käytännössä niin lukijoilta. Ja aivan sitä kieltä kirjoittaa sen jälkeen, että kaikki perseitä. Jos te haluatte, että tämmöinen kirja tulee tuotantoon, niin laittakaa kommenttikenttään, että laitetaan adressi pystyyn. Mutta joo, siis toi tuotantokannustin, niin se on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että sitä yritettiin niin kuin, romuttaa, koska ei tajuttu sitä, että tämä tuo mukanaan lisää tuottoa niin kuin muistakin. Et meidän kannattaa, niin kuin valtion kannattaa etenkin sijoittaa semmoisiin asioihin, jotka tulee niin kuin takaisin. Tämän takia mun mielestä siis kaikki VR:t,
nämä sähköjakeluverkostot, vesijakeluverkostot, tieverkostot ynnä muuta, niin tämä on vähän niin kuin eri ajatus ehkä vielä sille palatakseen, niin mun mielestä valtion on hyvä olla hyvä työnantaja, koska valtio pystyy tarjoamaan hyviä työpaikkoja niin kuin vakituisella suhteella, että valtion ei tarvi tehdä niin kuin älytöntä voittoa, mutta kuitenkin valtionhan on järkevä tehdä voittoa. Niin, kyllä. Näin, mutta sen ei tarvi mennä niin kuin sen voiton tavoittelun niin kuin mukaan, vaan jos sen tavoitteena niin enemmän... Norja tai Singapore. Niin, tavoitteena olisi, että työnantajana, tai sitten valtio olisi vahva työnantaja, joka mahdollistaisi sen, että sulla on hyvä duuni, hyvät perusedut tälleen näin, mutta ei mitään, niin jos puhutaan niin riskisijoittajaprofiilista, että se on siinä... Niin kuin myös mietin pääomasijoittajat, nehän toimii, että ne dumppaa köllin rahaa ja sitten investoikaa siihen, että se näyttää miinusviivaa todennäköisesti hetken aikaa, kunnes jotain. Niin, nimenomaan. Kyllä. Niin tuosta niin kuin AV-alan rahoitusmallista, niin yksi on siis tämä tuotantokannustin, sitten on nämä yksityiset sijoittajat, joita nyt alkaa olemaan enemmän ja enemmän, on pienemmällä tasolla on kulttuurisäätiöt ynnä muuta, jotka lyhyt elokuviin tai pieniin tuotantoihin niin voi antaa rahaa. Mutta tosiaan se esimerkiksi joku Myrskyluodon Maija sai aika isoja rahoja, muistaakseni Sisu sai kanssa aika isoja rahoja. Mutta sitten tämä elokuvasäätiön malli, ja nyt päästään tähän kolmanteen näytökseen. Act 3. Mä olin Jussi Gaalassa maaliskuun lopussa tänä vuonna, ja hotellissa ennen kuin mä lähdin sinne, niin mä huomasin, että mulla puuttuu se taskuliina. Joo. Ja mulla ei ollut mitään niin kuin järkevää. Sitten mä olisin, että ei hitto, että seteli. Seteli. Sitten mä testasin eri, mulla oli 5 ja 10 ja 20 ja 50 taisi olla isoin seteli, niin se 50 meni täydellisesti siihen mun rintaan. Ihan silleen niin kuin lyks näin. No, tehty porvareille se oli ihan porvareille tehty, joo. Ja se meni ihan täydellisesti siihen, ja se istuu myös, kun mulla on semmoinen kultanvärinen paita, niin se oli ihan niin kuin täydellinen niin kuin sovitus. Ja mä ajattelin, että tämä on just hyvä, että kun silloin oli puhetta tästä, oli se kivi voittaa sakset keskustelu just alkamassa, ja siinä vähän jotkut puhui kiitospuheessaan, että miten tärkeää se on, että kulttuuria tehdään ynnä muuta. Mutta se ja se kehittyi tässä illan aikana tämä keskustelu, ja mä olin yllättynyt, miten paljon huomioita mä sain siitä, kun jengi huomasi, että onko tuo 50 setelit, että miksi sulla on toi? Mä sanoin, että sen takia, että mä haluaisin muistuttaa siitä, että nämä meidän teokset, mitä me tehdään, niin ne vaatii rahaa. Me ei voida olla niinku antikapitalistisia, koska ne vaatii rahaa. Tuo on myrkkyä teatterialan ihmisille. Niin, ja ylipäätänsä AV-alan ihmisille. Se on aika punainen meno. Kyllä, se on niinku yksi pointti, että tämä vaatii rahaa, että me tehdään näitä. Ja toinen, että nämä tuotokset, mitä me tehdään, niin niiden pitää tuottaa rahaa, kyllä, että me voidaan tehdä seuraavaa niin vaihtoehtoa. Tässä vaiheessa aika moni oli että hyi, kapitalisti ja näin. Koska meidän vasemmistolainen niin mieli, musta tuntuu, että meillä on kaikilla vähän niin kuin vasen kulttuurin itseisarvo. Niin, että kulttuurin itseisarvo, mutta sitten aina palataan siihen, ja tämä liittyy tähän valtion budjettiin siinä mielessä, että mä aina johdatin sitä keskustelua takaisin silleen, että kun jengi oli, että hei, että pitää vaan saada ne rahat. Mistä ne rahat tulee? Ne tulee sitä rahaa koneesta tietenkin. Niin. Se, valtiolla on se printeri, mihin se laittaa, että paljonko halutaan seteleitä, nip ja sitten niin annetaan siellä. Tai yrityksissä on norjalainen öljykassa aina. Juurikin näin. Niin kun se tulee sieltä ihana verorahasta, öljyraha. Ja mistä se veroraha tulee, niin se tulee siitä, että se taksiyrittäjä käy kaupassa, ostaa jotain ja maksaa siitä arvonlisäveroa. Siinä kohtaa se katsella asittuu. Mutta tuossa saat niinku enemmän kuin oikein, esimerkiksi Panu Luukka, joka puhuu paljon kulttuurista, niin hänkin sanoo, että kulttuuri on työväline, ei itseisarvo. Et sitten taas se, että se kulttuurin tehtävähän on johtaa esimerkiksi yritystä sinne liiketoiminnalliseen tavoitteisiin. Kyllä. Ja nyt jos ajatellaan valtion mittakaavassa, niin mun mielestä se kulttuuri, että mitä sen pitää lisätä, no turismia, kulutusta, niin kuin Suomen brändiä. Kyllä, mutta siis musta tuntuu, että jengillä on tosi vääristynyt kuva fyrkkaan ja rahan tienaamista, ihan niin kuin se olisi jotenkin pahaa. Että niin kuin, tosi monen mä oon siis guilty pleasure, ja nyt täytyy tunnustaa tälleen, että näin ystäviä kesken, mutta ei kukaan muu. Ei näitä kukaan katso. Menkää hetkeksi pois, niin Mikael voi tunnustaa. Laittakaa niin. Me näytetään sitten, kun voitte tulla takaisin. Niin
mulle ja mun vaimolla Marjalla, meillä on, me ollaan katsottu kaikki jaksot Rikkaat ja rahattomat sarjasta. Kaikki ne kaudet, ja se on semmoista niin kuin nautiskelua sen sarjan. Mä laitan 5 minuutin välein aina pauselle, ja sitten mä paasaan, että voi vittujen kevät, ja sitten taas jatketaan, ja sitten taas mä että ja Maria on sillä vaan, että koita nyt, että on hiljaa. Minä haluan katsoa tätä. Niin. Et haluat kuulla minun monologi. Mutta siitä vaan huomaa sen, että tosi monella on tosi vinksahtanut suhde rahaan. Ja mä en tiedä mikä siinä on, että siinä on niinku, mistä se tulee, että jenkin ajattelee, että se on jotenkin niinku kauhea tai myrkkyä tehdä voittoa. No ne on kuunnellut sitä. Mikä se persaukisuus, miksi persaukisuus on niin siistiä niin monen? Miksi glorifioidaan, että sä oot persaukinen? Ne on kuunnellut sitä Kärsi kirkkaamman kruunun saat, niin kuin Raamatussa sanotaan. Ne on kuunnellut sitä Poor Daddyä siinä niin, että Rich Daddy kohdalla pois. Niin. Mutta jos mietit tälleen, että nyt on, mikä päivä tänään on? Nyt on melkein kuun lopussa, kuun alussa, 3. päivä tänään. No sanotaan nyt, että sulla on laskuja, jotka menee umpeen, jotka menee maksuun 15 päivä. Tässä on niin kuin reilu 10 päivää aikaa. Ja sulla on vaikka sanotaan 1 000 edestä sulla on laskuja. Ja sulla ei ole rahaa maksaa niitä. Kuinka helppoa se on miettiä, että vittu kun mulla ei ole rahaa maksaa niitä. Ja kuinka helppoa se on tuoda sen jopa keskusteluun kavereiden kanssa, että hei, mulla on 1 000, niin miksi sä oot niin alakulonen. No kun mulla on 1 000 laskuja ja mä en pysty maksamaan, niin sitten joo, mullakin on 1 000 laskuja, bla bla bla. Se menee helposti siinä niin kuin kahvipöytäkeskustelussa ja se on niin kuin ihan ok, se on sosiaalisesti hyväksyttyä, puhuu silleen, että vittu kun on huono. On tiukkaa. Mutta auta armias, jos sulla on rahaa maksaa niitä laskuja. Jotain se on tehnyt väärin. Niin, ensinnäkin, että kuinka paljon sä annat itsellesi tilaa, tuntia, ylpeyttä ja niinku hyvää fiilistä siitä, että vittu mulla on rahaa. Mä monesti teen tätä ihan järjestelmällisesti ja ihan ajatuksella, että mä muistutan itseni, että hei, mulla on rahaa maksaa nämä laskut. Joo. Ja taputa itteni olkapäälle, että hyvin tehty. Niin kuin myynnissä täällä myyntikellokin, eikö niin? Vähän sillä ajatuksella, että hei, aina kun mä saan jonkun diilin, aina kun mä saan jonkun keikan, aina kun mä saan jonkun palkkion, mä sanoin, että jes, hyvä. Ja mä ankkuroin sen sille, että jes, hyvin tehty. Kyllä. Ja sitten kun mä juttelen kavereiden kanssa, niin mä huomaan, että tosi harvassa piirissä, no näin, jos me keskustellaan, niin heitetään ylefemmat. Me ollaan niin yltiökapitalisten sikoja, että me nautitaan rahasta. Mutta auto-armiassa sä meet tonne niinku tavalliseen yhteiskuntaan ja jossain kahvipöytäkeskustelussa että hei, tiedätkö mitä? Mulla rahaa maksaa kaikki mun laskut. Niin jäi vielä ylikin. Jäi vielä ylikin. Niin jengi on joko silleen, että me helvettiin täältä, tai sitten se, että no antakaa mullekin. Anna mullekin. Että meillä on vähän vääristynyt, niin kuin, ihan niin kuin myynti olisi kirosana. Siis, tämä on niin kuin ihmeellinen. Raha on kirosana. Ja siis tämä on totta, kun taas vaikka mun jenkkiasiakkaiden kanssa jutellaan, ja ne on totta kai myös mun nykyisen myös frendejäkin, niin sielläkin just vaikka nyt kun meillä oli miitti tuossa pari viikkoa sitten, niin se oli silleen, että mitä kuuluu, niin se olivat helvetin siistiä. Mä tein just 30 tonnin kaupat. Että niin kun, tää on nättiä. Nyt mä teen tänä vuonna niin kun reilusti yli 500 000 rahaa. Ja se oli leijumista, se oli vaan silleen, että se oli vaan niin hemmetin innoissa. Mä olin katsoa, että hienoa, koska mä teen hänelle töitä. Se on niin kuin, että I can charge more. No ei, mutta se, että musta on siistiä, että jengi pärjää, koska siinä ei oikeasti mitään siistiä, että sä et ole aikuisena ihmisenä osannut järjestellä asioita niin, että niin pystyisi ostaa sapuskaa ilman, että se tuntuu karmelta. Niinpä. Koska, ja palatakseni kulttuurista, Panu Lukkasa on tosi hyvä pointti, ja mä oon samaa mieltä. Mä täsmennän sen niin oma ajatuksen kulttuurista, kun sillä on 2 merkitystä. Jos katsot sanakirjasta kulttuuri, mitä se tarkoittaa, niin yksi on henkinen kokemus, joka syntyy sitten, kun sä käyt katsoo taidetta, tai sä käyt katsoo teatteriesitystä, sä koet jotain niin kuin isompaa, Kyllä. ja siksi se on tärkeää. Merkityksellistä. Se on merkityksellistä, sä yhtäkkiä sä ymmärrätkin, niin kuin, että mitä on olla ihminen, ja sinä ymmärrät meidän kuolevaisuutta, ja minä katson tätä taideteosta tässä, ja näin minä ymmärrän, että millaista on olla ihminen, ja näin. Se on yksi puoli, ja toinen määritelmä, toinen tarkoitus on yhdessä päätetty ja ennalta määritetyt käyttäytymismallit. Jep. Meillä on työpaikkakulttuuri, meillä on saunakulttuuri, Kyllä. meillä on ravintolakulttuuri, meillä on baarikulttuuri, meillä on ulkomaanmatkakulttuuri, meillä on eri työpaikoilla niin kuin meillä on eri normeja. Niin, meillä on tiettyjä käyttäytymismalleja. Esimerkiksi otetaanko kengät pois jalasta, voiko tuoda kahvia, voiko viedä olut
tuohon tilaan. Ok puhuu, mistä saa puhua. Nämä on tämmöisiä tiettyjä niin kuin normeja, nämä on paljon semmoisia, mistä ei puhuta. Ne on ennalta määritettyjä, mutta ne on monesti niin kuin piilotettuja niin kuin tapoja tehdä. Ja kun mäkin olen päässyt hengailemaan etenkin entisessä elämässä ennen koronaa, niin tosi paljon menestyvien ihmisten kanssa, ja mä otin sen ajan monesti, kun meillä oli illallisia tapahtumien jälkeen ja puhujien kanssa käytiin niin kun istuin iltaan, niin mä käytin tätä samaa mallia, että mitä kirjoja mun kannattaa lukea. Toi on oikeasti hyvä kysyä eri jengiltä. Ketä mun kannattaa niin kun seurata, ketä sä seurat, kenestä sä inspiroidut ynnä muuta. Et vähän tämmöinen haastatteleva niin kun asenne niin kun verkostoitumiseen, yrittää oppia tyypit ja laittaa itsensä semmoisiin tilanteisiin, missä on itse kaikista tyhmin, kun sit sä voit oppia kaikista eniten, vaikka monesti haluaa mennä toisinpäin, minä tiedän kaikista silleen, että koko ilta mennä, että mä en ole oppinut vittu yhtään mitään, mutta mä pääsin brassailemaan ja mun henkinen kulli on kasvanut, niin tää on niinku tosi kiva. Yes. Sekin on välillä ihan niinku kiva niinku ladata sitä omaa, mutta siis pääasiassa mun mielestä on hyvä olla semmoisessa hämmentyneessä mielentilassa ja yrittää niinku ymmärtää ja oppia uusia asioita. Ja mun mielestä on hyvä sanoa, että jos sä oot viisain ihminen huoneessa, niin sä oot väärässä huoneessa. Se on mun mielestä hyvin haastaa sitä omaa ajattelua. Niin, et siinä mielessä tämä kulttuuri tarkoittaa tavallaan kaksi ihan eri asiaa, niin voisi sanoa myös, että kulttuuri ei ole kirosana, koska siis meidän pitää ehdottomasti säilyttää niin kuin kulttuuria, ja siis sitä ei oikein voi niin kuin hävittää, koska kulttuuria on riippumatta, halutaanko me vai ei, sitä tulee aina, mutta nämä henkiset kokemukset, se on sitten tämmöinen arvokysymys, että mitä me halutaan meidän, ja mikä kuuluu valtion meidän yhteiseen resurssipuuliin, mihin me käytetään niitä rahoja. Mutta niin kuin sanottu, se on tavallaan niin kuin eri keskustelu, mutta se liippaa niin lähelle siitä, että mihin niitä rahoja käytetään. Mun mielestä nyt on keskustelu käynnissä siitä, että pääasiassa, että kulttuuri ei saa maksaa. Että pitää rajoittaa ja pitää leikata. Pitää noista vosseista pitää leikata, valtioavusteisista teatterista ynnä muuta, niin niistä leikata, pitää noista konserttitiloista ynnä muuta, niistä pitää leikata, AV-tuotannosta niitä pitää leikata ynnä muuta, eli siis se ei saa maksaa. Mun mielestä tärkeämpi kysymys on se, että paljonko se tuottaa. Niin kun se maksaa, niin mitä se tuottaa. Mitä se tuottaa niin takaisin. No, meidän asenne on vähän silleen, että Parkanon kesäteatteria pitää tukea, koska siellä on niinku hyvä meininki ja nuorisoseuran teattereita. Ei riitä, että saadaan ainoastaan yleisössä siellä maksaa lipun. Niin, ja sekin on tärkeää. Mun mielestä silloin on niinku oma niinku virkansa, mutta mun mielestä pitäisi hyvin kriittisin silmin katsoa, että mitä tehdään, missä tehdään, kuka tekee, kuka saa tehdä. Mutta ja se laatu siinä myös. Niin. Siis mun mielestä mä oon niinku itse huomannut vaan sitä, että mä tykkään kyllä paljon kulttuurista, mä tykkään taiteesta paljon, mutta niinku aika paljon näkee niinku maailmalla ihan mielettömiä talentteja, mitkä ansaitsee ja ansaitsisi saada niinku lisätukea, että ne pystyy toteuttamaan sitä taidetta. Ne on sairaan taitavia, mutta musta tuntuu aika monesti täällä Suomessa on niinku se taiteen taso on niinku aika köpöä. Ei ole tosiaan niinku kovin taitavaa se porukka. Et jos olet vaikka veistäjä, niin jos sä oot ihan mieletön veistäjä, sille pitäisi antaa lisää fyrkkaa, että se pystyy toteuttamaan sitä, mutta se, että sä teet semmoisen niinku, jonkun tikkuukon, niin kuin se vähän päissäs, niin tiedätkö, tuo no mulla mutta jallua pitää sanoa lisää. Niin, tiedätkö, siis se kuulosti tästä ihan loirilta. Niin kuulosti. Tosi loiri. Lapikesä. Maropo. Vaivaiskoivukin. Hei, kato. Ehkä musta tulee ääninäyttelijä. Jos kun ne tekee joku animaatiosarjan loirista, niin mä voin olla sitten siellä se. No niin, Mikael Hugelle viestiä. Joo, kyllä. Niin, mun mielestä olennainen kysymys, toi on tosi olennainen pohdinta, että mitä maksaa, kenelle annetaan, kuka määrittelee, kuka päättää, näin.
Et jos sen tavoitteena ei ole jos on kulttuurikokemus, sen tavoitteena on edistää meidän henkistä hyvinvointia ja nostaa meidän tietoisuutta ynnä muuta. Mutta jos joku on tehnyt jonkun tikkuukon kännipäissään tuolla ja 2 ihmistä käy kattoo sen, niin Vantaalla, oliko se sen arvoista? Mutta tässä tullaan taas sitten siihen investointihalukkuuteen ja kyvykkyyteen. Nimenomaan. Mutta rakenteet on viallisia. Ja tähän mä reagoin, ja tätä mä ehkä eniten pienessä myös Hiprakassa tuolla Jussi Gaalassa vähän laiton keskustelu alulle, ja mä olin yllättynyt, miten vähän Suomen eturivin AV-tuottajien ja myös näyttelijöiden ja ohjaajien ja muuta epätietoisuutta oli siitä, että kulttuuri voi myös tuottaa. Ja just tämä suhtautuminen sille, että miksi OF taas tuottajat, ne tietää hyvin, miten kuinka paljon kulttuuri voi tuottaa. Niin. Siis kun nyt, ja mä en halua niinku tökkiä elokuvasäätiötä millään tavalla sanoa, että koska mäkin haluan avustusta joskus tulevaisuudessa. Niin siis nyt täytyy sanoa, että elokuvasäätiö on loistava laitos. Aivan loistava. Ne osaa kyllä oikein jakaa. Kiitos. Loirikin sanoo tässä, että hyvin tosi hyvä. Vaikka Spede ei hirveästi niitä aikanaan saanut. Ei sekään joo. Vähän ehkä liian kaupallinen, mutta sille meni kuitenkin pääosin ihan hyvin. Niin toi elokuvasäätiö toimintamalli on siis seuraavanlainen, että sieltä tulee rahaa, ja sitten ne rahat käytetään, ja sitten se on siinä. Ja sitten mä kattelin ei mitään seurantaa. Se on niinku valmis. Viime vuoden niinku tukia, niin siellä oli Luottomies, joka sai ihan kivasti rahaa, siellä oli Myrskyluonnon Maija, sai ihan kivasti rahaa, ja Sisu sai ihan kivasti mitä tarkoittaa siis kivasti rahaa? Siis milli. Niin, okei. Okay. Suomen budjetissa aika isosti. Suomen budjetissa ihan, jos se 30 miljoonaa on niin kokonaispotti, niin että 2 leffaa saa niin milli per niin pläjäys, tai 950 tonnia. Niin nyt, ja mä en halua myöskään nyt Sisu-elokuvaa Jalmaria tai koska mä haluan Jalmaria. Loistava. No, niin on kyllä upea tuotanto. Aivan, me Sisu 2 vielä kästetään. Mutta niinku, tavallaan niinku ajatuksena, ja tätä nyt on puolettu myös asiantuntijoiden niinku toimesta ja kerrottu, että tämmöistä keskustelua on ollut käynnissä niin sanotusta soft loanista. Eli olisi tämmöinen niinku rahoitusmalli, että rahoitetaan ja sillä rahoittajan riskillä, mutta kun se alkaa tuottaa yli tietyn määrän euroa, niin myös alkaa takaisinmaksu. Eli tämmöinen niin pehmeä laina tyyppinen. Eli siinä on semmoinen tietty riskinotto sillä takaajalla, sillä antajalla, elokuvasäätiöllä esimerkiksi, että annetaanpa milli Sisulle. No Sisu on nyt myynyt jollain 14 miljoonalla niin kuin ympäri maailmaa, mutta yksikään sentti siitä rahasta ei ole tullut takaisin elokuvasäätiön kassaan. Aivan. Sitä perustellaan, ja ihan aiheellisesti perustellaan, että kun sitä sitten ympäri maailmaa kulutetaan ja leffaliput ja näin bla bla bla. Se oli se action-leffa. Niin. Se oli muuten ihan hyvä, mä tykkäsin siitä. Niin, oli ihan hyvä. Ja sitten kun sitä rahaa kulutetaan ja leffaliput ja hotellihuoneet ja ravintolaajilla ynnä muuta, että se kulttuuri niin kuin ikään kuin tuottaa, mikä on myös ihan validi pointti, se tuottaa itsensä niin kuin takaisin sitä välillisesti. Kyllä. Paitsi jos se on erittäin hyvä verosuunnittelu sillä yksittäisellä taksikuskilla, niin se ei tuu se raha takaisin niin kuin valtion kassaan, mutta kun on tommosia rahoja, että siinä olisi jonkinnäköinen tavallaan jonkinnäköinen freimi, että kun se menee yli tietyn summan, vaikka sen tukisumman plus jotain, niin sitten sieltä alkaa tulee joku prosentti takaisin, että sillä rahoitetaan myös niitä seuraavia kierroksia, jollain voi tulla tätä, että me satsataan enemmän niihin, jotka myös tuottaa. Yep. No, silloin kysymys herää, että Christopher, sinä olet kapitalisti, sinä haluat vaan nähdä kaupallisesti menestyviä, mitä tapahtuu meidän taiteelle. Minä uskaltaisin väittää näin julkisesti, että taide ja kaupallinen menestys ei välttämättä ole toisiaan poissulevia. Tämä on niinku tämmöinen mentaalinen blokki, mitä meillä on, että sulla on joko kaupallisesti menestyvä projekti, sanotaan oikealla, kaupallisesti menestyvä projekti, tai sitten sulla on taide. Ja ne ei voi olla, ne ei voi elää niinku samaan aikaan. Et mun mielestä mä halusin kannustaa, ja tähän mä oon nyt saanut vähän niinku tuulta omiin purjeisiin, että
että tämä olisi mahdollista. Kyllä. Mutta Niin, tämmöistä keskustelua on käyty erilaisissa jaostoissa ja sitten ollaan vastustettu tämmöistä soft loan-mallia just tästä ajatuksesta, että pitää vaan tukea ja olla miettimättä, että sitten kaupallisuus on kaupallista. Ne on niin kuin eri asioita, kun ne itse asiassa ne liittyy hyvin niin kuin sama, että kulttuuri saa maksaa, mutta kulttuuri pitää myös tuottaa. Sitä voisi joku ihan hullu ajatellepa niin, että upea taide myy ihan itseänsä. Että joku kenties haluaa ostaa, kun on oikein upeata hienoa taidetta tehty. Sitten se on se mainos. Esimerkiksi vaikka se mikä on banaani, mikä teipattiin seinään. Se oli hieno. Nimenomaan. Niin, mulla tulee aina elävästi mieleen just se, mikä se oli se, joka haki sitä mainos, oliko se Windowsin se, että etsimme markkinoijaa, ja sitten se Niin, oli ja tehty se Paintilla 95 kirjoitettu, Paint, tai se, Joo. niin mun mielestä se kuvastaa just hyvin sitä, että mitä sä oot valmis maksaan, sitä sä saat, että kyllä se semmoinen mun mielestä yrityspuolella kyllä niinku semmoiset ihan nohevat niinku kasvuyritykset hiffaa ton. Niin, koska täällä ei saa valtion tukia. Niin. Yritykset pitää ihan itse keksiä. Tai no siis tietenkin yritykset saa paljon tukia, mutta ei saa käyttää markkinointia eikä myyntiä. Niin, innovaatioseteli, joka nytkin poistettiin. Niin. Poistettiin vai? Joo, Okay. se meni tossa. Se oli sitten siinä. Se meni siinä. Joo. No Sitten ihan ymmärrettävää, siis kyllä oli taas yksi tapa hävittää fyrkkaa. Niin, Olisipa kiva kuulla, tuliko yhtään oikeasti kasvavaa, hienoa, upeata yritystä innovaatiosta eli kokeilulla. no kun se on mun mielestä väärä. Niin Kyllä me kyettiin ne rahat vastaan, mutta siis, Niin. kyllähän se nyt meni innovointiin se. Niin kun se oli just tuommoinen niin rajoittava, että sitä ei saa käyttää niin kuin niihin asioihin, mitä kaikki haluaa Niin, käyttää. jos saisi käyttää vaikka markkinointia myyntiin, niin voi olla, että saataisiin vähän lähteäkin liikenteeseen. Nimenomaan, että tuettaisiin enemmän sitä, mitä jengi haluaa. Mä tiedän, en itse ole siis niitä kikkailu, mutta tiedän, että niitä on kikkailtu kaiken näköisiä niin kaverin juttuja. puolesta. Kaverin puolesta kyselin ja puhun, että tähän ei mene siis minnekään julkisia. Ei, me lähetetään tämä verohallinnolle kuitenkin ihan nauhana, niin kuin kaikki me. Niin, et niitä nyt on käsisydämellä kaikki, jotka on ollut innovaatioseteliprojekteissa mukana tavallaan. Olenko joskus viinapullolla jotain laajaa? Ehkä ole. Eitä sitten. Nimenomaan. Ja sitten seuraava hypäsys sitten siitä, kun sä oot saanut sen innovaatioseteli. Mulle kävi siis yhden firman kanssa tällainen, että mä saatiin sen innovaatioseteli, jolla me tehtiin temporahoitushakemus, ja sitten me ei saatu sitä temporahoitusta. Joo. Koska olisi pitänyt olla tuote Joo. valmiina. Kyllä. Sitten me oltiin se, että vittu sillä temporahoituksella me rakennetaan sitä tuotetta. Että sehän antaa sen mahdollisuuden, ei kun tiedät, saada rahaa muualta ensiksi. Ei ja se sillä tavalla mene niin. Et jos puhutaan sitä, että tarkoituksena on tukea yritystoiminnan kehittymistä ja innovointia, niin sitten se putki pitäisi olla niinku ihan erilainen. Mutta Täällä käynyt Business Finland tätä katselko, koska mä haluan myös teiltä on rahaa. hyvä taloussakin on kyllä. He ja ELY-keskus, että eivät tee yhtään mitään väärin. Me pitäisi koostaa kaikki nämä. Älkää nyt se YT-jatkumo. Joo, kyllä. Ja nyt kannattaa sanoa joku kilpailijafirma tähän, että mitä itse edustaa, niin sitten ne tekee verotarkastuksen sen kilpailijalle. Joo. Mä oon siis Nice Visionilta. Joo, niin. Y-tunnus 1815572-0. Kyllä. Ei ole Karjaalla tämä yritys. Ei ole. Ihan muualla. Ei ole Raaseporissa. Mutta tässä on niinku ehkä tämmöinen henkinen jotenkin vääristymä. Miten voidaan lähteä muuttaa? Se on mikä hyvä on niinku kysymys. se, no toi on nyt yksi, mitä sä teit siellä pienessä hiprakassa sen 50 € Niin. kanssa. En ollut kännissä, kun mä laitoin sen sinne, mutta mä olin myöhemmin sitten kännissä. Joo. Niin, mutta tekee tämmöisiä niinku statementteja, ehkä se on ihan hyvä niinku tempauksia silleen, koska kaikki, jotka on jotain yrityskuviota niinku pistänyt pystyyn, niin kyllä niinku ymmärtää sen, että ihan vitun hullua toimintaa se on. Mua kiinnostaa tietää, että miten nämä tuotantoyhtiöt myy. Ja sitten niitä pitää saada, vaikka just tämä Sisukin, jos ajatellaan, että 30 milliä pitäisi saada kasaan, ja no milli tulee valtiolta, mutta sitten muuten niin lähtökohtastihan aika monesti leffat ei ole hirveän hyvä investointi niin kuin sijoittajillekaan, mutta niin vaan koko ajan niitä tehdään, niin kerropas nyt, miten tämmöistä myydään. Joo, If you can make it in movie business, you can make it anywhere. It is very mafia based. Okay. Ja siinä on tekijät ja sitten siinä on levittäjät. Levittäjät monesti tekee enemmän hilloa kuin ne, niin, mutta varmasti. ne myös ottaa riskinsä. Niin. Mä huomasin tämän siitä, että miten mafia voittoni ja siis nyt filmiteollisuudelle ja kaikille myös viestiä. Pelkää rakkautta. Kaikkea rakkautta. Mutta korona-aikana tuli Matrix 4. Yeah. Ja siihen aikaan oli koronapassi oli käytössä. Ja mulla tuli semmoinen fiilis, että minä ja monet ihmiset ympärilläni ei ollut ihan ok sen tunteen kanssa, että me mennään katsoa Matrix-leffaa
ja ensiksi näytetään koronapassi. Niin. Nyt mä en halua ottaa kantaa millään tavalla tähän kyseiseen tautiin tai näin, mutta tämä Vaikka siitäkin kyllä on pari mielipidettä. Pari mielipidettä, mutta mä otan hyvin vahvasti kantaa siihen, että miten operoitiin sen ympärillä ja näin, ja sitä voidaan mun mielestä kyseenalaistaa etenkin tänä päivänä hyvinkin. Se oli kyllä yksi shit show. Kuis meni noin niin kuin omasta mielestä. Niin yksi oli tämä koronapassin käyttö, että 6 illalla nyt yhtäkkiä se viruskin se korona on silleen, että mä vedän 5-4, mutta nyt on nyt joo, 18.00. Kaikkihan perustui, ja puhutaan, että pitää seurata tiedettä enää, niin kaikkihan perustui tämmöisiin mallinnuksiin ja tämmöisiin niin kuin hahmotelmiin ja tämmöisiin simulaatioihin, että miten paljon se virus leviää siinä vaiheessa, kun meitä on enemmän kuin 3 tai 4, ja kun me ollaan lähellä, ja sitten teoreettisesti, kun ihmiset alkaa humaltua, niin ne ovat lähempänä toisenaan. Nämä on tämmöisiä täysin niin kuin spekulatiivisia, niitä ei ole mitään semmoisia niin, suomalainen juo kyllä ihan päivälläkin. Niinpä. Et siihen perustuu, että pitää vetää se viiva niin kuin jossain vaiheessa. Ja ääriesimerkki oli sitten se, että aluehallintovirasto kävi 18.02 ostaa yhden keskikaljan turkulaisesta ravintolasta, ja koska he möivät kyseisellä aluehallintoviraston virkailijalle, niin hän pystyy mennä se kuittilappu käteen ulkona odottavalle poliisipartiolle, joka sitten saa toimivaltaa sulkea sen kyseisen ravintolan. Tällähän se prosessi niin kuin meni. No joo, mutta kuitenkin se oli yksi esimerkki, ja tämä oli just se syy, miksi mä olin telkkarissa käykää katsoa Spotlight Yle Areenasta, niin vähän ehkä perspektiivi tähän päivään, ja miettikää myös, että jos luette Ylen sääntöjä, että millä tavalla Yle tulisi esittää faktuaalisia asioita heidän ohjelmassaan, ja vertaakaa sitä siihen, että miten sitä esitettiin siinä kyseisessä ohjelmassa, niin ehkä saatte perspektiiviä, että oliko se hyvä juttu vai ei. Mä en ota muuten kantaa asiaan, saatte tehdä omat johtopäätökset, mutta laittakaa kommentteihin, mitä olette mieltä. Joo. Mutta siis koronapassi oli olemassa, oli voimassa, ja sillä rajoitettiin 10 henkilöön tämä elokuvateattereissakin vierailu, ja Matrix oli tulossa ensi-iltaan. Ja sitten multa kysyttiin, kun mä olin aika äänekäs silloin siihen aikaan, me järjestettiin erilaisia mielenosoituksia ynnä muuta, että muuten kaikki oli täysin kokoontumislain mukaisia ynnä muuta, se on eri keskustelu. Tapahtuiko vääryys? Tapahtuiko vääryys, niin silloin ihmiset kysyivät multa, että voinko järjestää Matrix-esityksen. Joo. Ja silloin siinä oli semmoinen loophole, koska tämä tartuntatautilaki ja kokoontumislaki, ja sehän oli tosi sekavaa silleen, että mitä saa tehdä, ja se muuttui koko ajan. Ikeassa saa käydä, mutta en saa käydä ravintolassa, ja niin kuin S-Marketissa voi käydä niin kuin limittäin, lomittain, näin ihan ok, mutta taas mä en saa käydä Linnanmäellä, en saa käydä. Kun se oli tosi sekava se koko niin kuin meininki, niin ihmiset pyysivät sitten, että voitteko te järjestää, koska oli semmoinen luuppi, että jos on yhdistys, joka järjestää niin kuin omille jäsenilleen esityksen, niin se ei mennyt sen samaan. Niin kuin korona ei tule silloin, se ei iske paikalle. Ei, se ei iske silloin. Niin. Se on korona, että on ry, ja skip, missä on Zero Oy. Jep. No silloin koitin sen järjestää, siinä oli muutama mutkia matkassa, että mitä siinä kävi, mutta huomasin siinä, ja tämä vastaa sun kysymykseen rahoittamisesta, tai miten tämä maailma toimii, kun mä en ennen sitä tiennyt, että leffalippua ei saa yhdistää mihinkään muuhun tuotteeseen ja myydä pakettina. Mitä? Niin. Oikeesti? Sitä ei saa myydä yhdessä niin kuin muiden tuotteiden kanssa. Sä et voi myydä Suomessa lain mukaan, sä et voi myydä leffaliput ja karkkia tyyliin. Niin kuin tavallaan samaa paketissa. Ne pitää olla erillään. Miksi? Ja koska on tähän varmaan tosi järkevä selitys. On. Ja tää on siis, onko se nyt filmiteollisuus, Terolle terveys, jos mä muistan tämän niin kuin väärin, mutta siis siinä on siis levittäjillä on sopparit elokuvateattereiden kanssa. Ja mä en nyt usko, että tämä on mitään niin kuin supersalaista, että mä nyt kuolen, jos mä kerron tämän. Mutta heillä noin sanoo jokainen, joka kuoli. Kyllä mä tänne vaan vielä paljastan, että tippuu ikkunasta seuraavana päivänä. Minä en ole enää itsemurha-ajatuksissani. Että en ole avoimia ikkunan. Ei ole. Niin siis leffan levittäjillä on sopimus elokuvateattereiden kanssa, että ne menee splittiin ne rahat. Mitä rahat tulee sisään elokuvateatteriin, niin siitä jaetaan
eri diileillä, mutta se on yleensä 50-50 se splitti, mikä menee levittäjälle. Levittäjälle menee niin kuin osuus. Ja levittäjällä on kirjanpito, tarkistusoikeus siihen leffateatteriin. Aivan. Ne voi milloin tahansa auditoida sitä. Ja tämän johdosta elokuvan lippua ei saa myydä millään muulla hinnalla loppukuluttajalle kuin mitä se lukee siinä listassa. Eli se kirjanpito pitää olla täsmälleen sama, koska muuten se meni tosi sekavaksi niin kun myydä. No nämä on myyty tuolla hinnalla, nämä on myyty tällä hinnalla. Eli se pitää olla täsmälleen niin kuin sama hinta ulos kuin sisään. Ja tämän takia niin edes yksityistilaisuutta ei saanut järjestää silleen, että me oltaisiin laitettu oma markuppi siihen päälle. Mä näin sen näin, että minä ostan palvelun elokuvateatterilta. Ja sitten minä lisään siihen mun oman, koska mä haluaisin tuoda sinne jonkun asiantuntijan niin kuin puhumaan tästä niin kuin oikeuksista ja perusoikeuksista. Mutta me tehdään sitten ikään kuin tapahtuma, ja se elokuva on niin kuin yksi osa sitä tapahtumaa. Ei onnistu, ei saa tehdä sitä. Pitäisikö se tehdä sillä tavalla, että yksi yritys ostaa leffaliput ja toinen yritys järjestää sinne shown ja kerää siitä lisärahat? Mahdollisesti voisi näin tehdä, mutta sitten ne kokoontuu vaan samassa tilassa. Niin, sitten kun me vähän koitettiin erilaisia menetelmiä niin kuin circumventtämään, niin sitten ne oli vaan, että ei me voida järjestää. Mutta kyllähän leffalippu annetaan lahjaksi kuitenkin. Annetaan, mutta se on ostettu silloin. Niin, mutta no niin. Osakeyhtiö A ostaa leffaliput, antaa ne lahjaksi osakeyhtiö B:lle, joka järjestää sitten maksusta on kaikkea hienoa juttua vielä lisää, mutta tietenkin se leffalippu oli vaan lahja, ja eikä se missään tapauksessa tietenkään kuulu tähän kokonaispakettiin, ne tuu vain järjestämään sitten sen tilaisuuden sitten siellä elokuvateatterissa. Mutta silloin se elokuva näytetään ja silloin se rekisteröidään sille levittäjälle tiedoksi, että tätä leffaa on näytetty tässä kyseisessä tilaisuudessa. Joo, on, mutta ne oli sanonut lahjaksi ne leffaliput. Niin. Mahdollisesti näin, hitsi. Mä olisi pitänyt soittaa sulle silloin ja sitten se muu show maksettiin aikaisemmin. Ihan sattumoisin oli vaan samassa paikassa. Et vastataksesi sun kysymykseen, niin pitää vastata ensiksi siihen, että mistä se raha niin kuin syntyy. Sehän syntyy siinä loppuvaiheessa, kun joku menee katsomaan elokuvateatterissa. No sieltä menee ekaksi se splitti, sieltä menee toi leffateatterin omat kulut menee pois, se loppuosa, onko se 50% vai 70% vai mikä se onkaan, se menee sille levittäjälle, ja se levittäjä on ostanut oikeudet levittää sitä elokuvaa siltä tuotantoyhtiöltä. Siinä on Hollywood-puolella, siinä on tosi monta vaihetta, ja sitten vielä sekoittaa sen, että monet levittäjät, jotka on Suomessakin toimivia, niin niillä on myös tuotantoyhtiöitä, jotka ne omistaa, niin kuin Ristin ja Rastin, Sonyt omistaa, ja Warner Brosit ja HBO ja tällainen, että ne tuotantoyhtiöt saattaa olla myös niiden levittäjäyhtiöiden omistuksessa. Et sit ne ostaa sit sitä niin kuin tuotantoa, mutta sitten se tuotantoyhtiö ostaa sit sitä teknistä tuotantoa, ja sitten ne ostaa cateringia, ja sitten ne ostaa kaikki niin kuin, rekvisiittaa ynnä muuta, ja sitten ne ostaa special effectsit ynnä muuta, ja ne saattaakin omistaa. Et se on tosi monimutkainen se koko niin kuin verkosto, että miten se raha niin kuin oikeasti... Aina, joka noista tienaa varmasti, on KPMG ja sitten joku legal firma. Niin, joka ne mafia ylläpitäjät, jotka katsoo niitä kirjoja niin kuin siinä. Et siinä mielessä siis elokuvateatterin parhaimmassa tapauksessa niin elokuvateatterin pyörittäminen on todella lukratiivista puuhaa, mutta nehän on myös kärsinyt ihan valtavasti nyt tässä streaming-hässäkässä, jonka johdosta niin leffalippu maksaa helposti 22 € tänä päivänä. Suomessa. Niin, Suomessa. Joo, siis mun mielestä se on liikaa. Se on, käydään Virossa joka päivä katsoa leffoja, ja siellä se on se 7-8 € per tiketti, ja se on musta fine. Ja siellä käykin porukka katsoa paljon leffaa, mä luulen, että jos lyöt sinne 20 €, niin voi olla vähän hiljasta. Tämä on just tämä sama kysymys, että jos laitetaan lisää, nostetaan veroja, niin jengi kuluttaa vähemmän. Niin kuin tässä tullaan ehkä tähän, että jos olisi niinku ostovoima kasvanut samassa suhteessa, missä kulut. Niin. Suomalaiset ostovoima on mun mielestä laskenut 7 000 € vuodessa, mutta sitten taas se, että onko tähän tullut sitten niinku kykyä investoida noihin? No, koska silloin kun mä asun Suomessa, niin me ei ikinä käytä teatterissa, koska teatterilippu maksaa yli 96 € tai tälleen näin, niin kuin vaikka paljatetaan tämän tyyppistä. Muuttiin Viroon, niin sen jälkeen me ollaan varmaan käyty 6-8 kertaa katsoa balettia ja oopperaa, koska lippu maksaa 20 €, 22 €, 26 €, ne vähän riippuu minkä paikalta. Niin. Se mitään. Totta kai mennään, no hienoja kokemuksia, mutta siinä kohtaa kun se maksaa satkun per nassu, niin kyllä mä keksin jotain muutakin tekemistä sille rahalle. Mutta tässä tullaan siihen ehkä just siihen lyhyen ja pitkään peliin, että sitten taas, että kuka näkee riittävän isosti sen tapahtuman
välilliset myöskin, että ei pelkästään suoraa tuottoa, vaan myöskin se pitkä peli, että mitä tämä voi tuoda meille, että jos me tähän oikeasti investoidaan, tehdään tämä hyvin, ja se tuottaa kiinnostusta yleisöä, ja sitten kaikki nämä niin kuin alueen yritykset menestyy siinä ympärillä. Niin kuin, siitä hyötyy kaikki. Niin, että se pitkä peli siinä myöskin, tai turismin kasvu Suomessa, tai whatever. Kyllä mä väitän, että noi on just semmoisia pelipaikkoja. Siis, kun itse miettii ihan järjellä, että vitsi, mä katsoin jotain sarjaa, tuolla olisi niin makea päästä käymään, että se on niin hieno paikka, että siis ihan niin kuin näin simple stat-tyyppisellä ajattelulla. Että ei se, siinä ei ihan hirveä, mutta se vaatii erilaista niin kuin Suomi Oy AP-johtamista. Niin siis Pirtti pitäisi saada täyteen aina. Mitä tahansa tehdään, niin pitäisi olla penkit täynnä. Koska sä lähdet edustamaan tätä meidän asiaa eduskuntaa. Mä oon osittain vähän luopunut ajatuksesta, että meillä olisi minkä näköistä vaikutusvaltaa, koska EU-tukipaketti ajettiin läpi niin kuin tosi isolla ryminällä silloin kesä 2021. Ja mä uskoin ennen sitä kansalaisaloitteen voimaan. Meillä on kansalaisaloitteet 100 000 allekirjoitusta, 50 000 allekirjoitusta, niin se menee eduskunnan käsittelyyn. Mä seurasin silloin korona-aikana erityisesti, kun meillä oli omakin kansalaisaloite. Se oli se syy, miksi mä olin siinä ohjelmassa, oli se, että mä olin uutisissa, mutta siinä Spotlight-ohjelmassa. Mä näin vaan uutiset. Joo, mä menin siihen Spotlight. Poliisit yritti ottaa sua kiinni ja joo, just näin tapahtui. Jotenkin silleen. Mä menin siihen Spotlight-ohjelmaan niin kutsusta sen takia, koska mä haluaisin tuoda sen esiin, että mun mielestä vaikka onkin, meillähän on siis perustuslaki 13 pykälä ikämomentti sanoo, että sulla on aina oikeus osallistua mielenosoituksiin ja järjestää mielenosoituksia ja osallistua niihin. Mutta 3. momentissa sanotaan, että tätä lakia täsmennetään muilla lailla. Eli se ei ole niin kuin ylivaltias. Perustuslaki ei ole oikeastaan missään asiassa ylivaltias. Tiettyjä lukuun ottamatta, mutta siinä melkein kaikissa kohdissa on, että täsmennetään muilla lailla. Se on vaan headline. Niin, se on se headline ja tavallisessa tilanteessa, mutta sitten esimerkiksi tartuntatautilaki, kokoontumislaki, valmiuslaki ynnä muuta, kaikki tällaista täsmensi sitä, että mitä saa tehdä milloinkin, ja tuli nämä kokoontumisrajoitukset ynnä muuta. Niin silloin yhtenä tavoitteena oli siis aloittaa tai saada läpi semmoinen kansalaisaloite, että myös poikkeusoloissa meillä olisi oikeus kokoontua, koska hypoteettisesti, mitä nyt kävisi, jos vaikka meidän koko valtionjohtoa huumattaisiin, ja ne ei pysty tekemään järkeviä päätöksiä, tai mitä tahansa, designated survivor, kaikki vaan yhtäkkiä kuolee, tai tapahtuu jotain, ja tulee joku diktaattori, joka päättää, että tämä on nyt näin, että saa liikkua ulkona 8 jälkeen, niin mun mielestä tämä oli mun ajatus silloin, on se edelleenkin, että meillä pitäisi kansalaisina, koska Suomen niin kuin demokraattinen valta kuuluu Suomen kansalle, niin että meillä olisi aina mahdollisuus, meidän toimintaa ei saa rajoittaa niin järjettömästi, että me ei saada liikkua, me ei saada kokoontua. Kyllä. Koska me kaikki huomattiin, että millaisia myöskin negatiivisia vaikutuksia näillä rajoituksilla oli ihmisten psyykkeeseen. Kun me ollaan sosiaalisia eläimiä, että mikä meidän pahin rangaistus on, että meitä eristetään. Se on se kaikista pahin rangaistus. Jos ei mikään muu päde, niin sut laitetaan yksin johonkin huoneeseen. Sitähän oli itse tutkittu jossain Alaskassa oli tutkittu jotain tieteilijöitä tai tämmöisiä, jotka oli eristäytyneenä siellä, kun ne teki sitä tutkimusta, niin siellä oli ihan siis vaikutuksia siis siihen sosiaalisen älykkyyden tasoon, että se niinku kognitiiviset taidot hetkeksi niinku laski. Jep. Se oli tärkeää ylläpitää sitä mun mielestä tätä keskustelua silloin, kun meitä haluttiin, ja ihmisethän meni mukaan siihen myös, että minä en voi nyt nähdä ketään, koska vaikka näin. Ihan hysteerisiä. Trust the science-meiningille ja mitään, no se on laajempi keskustelu. joka haarautuu. Kansalaisaktivismi ei ole kirosana. On paljon podcast-ideoita nyt. Joo, niin siihen aikaan mä tunsin, että se oli tosi tärkeä herättää sitä keskustelua, että missä olosuhteissa meidän kokoontumisvapautta voidaan riistää ja voidaan rajoittaa. Mä koin, että se oli tosi tärkeää, että me saataisiin myös poikkeusoloissa niin kuin nähdä omalla vastuulla. Mutta kun se keskustelu oli siitä, että jos me nähdään, niin meidän mummo kuolee. Niin, se oli oikeasti niin isoista asioista kyse siinä. Jep, ja mä ymmärrän sen myös, osittain ymmärrän sen Aville ja muille valtionjohdolle kanssa terveisiä. Rakkaita terveisiä, että mä ymmärrän sen tilanteen ja näin, mutta toisaalta jos olisi oikeasti ollut niin
paniikkitilanne kuin mitä meille kerrottiin, että olisi, niin puolustusvoimat olisi pitänyt hazmat-puvuissa tulla jakaa kaikille meille niin noita muonia niin kotiovelle. Et jos me oikeasti oltaisiin siinä tilanteessa, että meillä oli nämä poikkeusolojen toteamiset ynnä muuta, niin silloin puhuttiin tämmöisestä pykälästä, että suuronnettomuutta tai sen vastaava niin kuin kulkutauti tai sen riski, että se oli se perustelu, millä saatiin ne poikkeusolot todettua 18.3.2020 ja sitten sitä kautta valmiuslaki otettu käyttöön, nämä rajoitukset ynnä muut, bla bla bla. Se oli pitkä ketju, se tapahtui monta asiaa sen vuoden aikana. Useimmat ihmiset näki vaan niitä otsikkotasolla, että miten se niinku vaikuttaa, jos joku uskalsi millään tavalla sanoa sen ulkopuolella, niin sitten oli välittömästi koronadenialisti ja kulkutautimyönteinen ja QAnonisti ja sitten tuli putinisti ja vaikka nämä. Näitä on näitä leimaavia niinku juttuja, mitä kävi, minkä johdosta ihmiset ei halunnut tästä niinku asiasta keskustella, mutta mä koen, että se oli tärkeää, että me saataisiin semmoinen kansalaisaloite läpi. No se ei ikinä edennyt niin pitkälle monestakin syystä, mutta se mikä eteni kansalaisaloitteena, eteni eduskuntaan, oli tämä EU-tukipaketin kritisointi. Ja sitä ei ikinä käsitelty. Oikeasti? Koska sä pystyt jokaista kansalaisaloitetta seurata, että mitä se etenee ja mitä asiantuntijalausuntoja on otettu. Sä pystyt sitä eduskunnan sivuilta pystyt seuraamaan sitä. Niin ihan sama kuin tuo budjetti. Kaikki löytyy, mutta pitää vaan niinku oikeasti vähän niinku kiinnostua ja innostua niinku siitä tiedon hakemisesta. Ja mä kannustan jokaista niinku käydä niinku meidän valtion laitosten eri sivuilla ja katsoa, että mitä on päätetty. Siitä tulee vaan paha mieli. Tulee paha mieli ja vapaa-aika loppuu kesken. Mutta mä niinku vähän samalla tavalla, kun mua rupesi vituttaa se niinku äänestysprosessi silloin, kun tää mun ehdokas ei äänestänyt niin kuin hän oli luvannut niin. Koska ne oli vaalilupauksia. Näin. Ja siinäkin on sama ajatus vähän harhailevia. Kuka uskonut, että politiikka kusettaa? Niin, kun niitäkään ei seurata. Kela nyt, jos sulla olisi semmoinen julkiset, mitä sä oot sanonut ja oot sä vienyt sen asian läpi. Totta kai mä ymmärrän, että mielipiteet voi muuttua, niin kuin NATO-keskustelussa ja muuta, monen mielipide muuttui silloin Venäjän hyökkäyksen jälkeen täysin perusteltua, että yhtäkkiä kenttä onkin ihan erilainen ja näin. Tiettyyn pisteeseen mä voin ymmärtää, että jotkut asiat niin kuin muuttuu, jos tulee tommosia niin kuin radikaaleja, mutta jos esimerkiksi puoluekuri, että sä oot antanut jonkun, ja en sano, että se on välttämättä niin kuin dumaava, että mun mielipide on muuttunut jostain asiasta, mä sanoin näin, nyt mä äänestin näin, mutta minä haluaisin kansalaisena, minä kuitenkin maksan, se tulee siinä menosarakkeessa, niin menee siis kansanedustajillekin, minä maksan heidän palkan, he ovat meillä, poliitikot ovat meillä töissä, meidän yhteisessä yrityksessä. Niin mä haluaisin kehittää sitä keskustelua silloin siihen suuntaankin, että voidaanko me luottaa tähän meidän järjestelmään, kun siellä ei tarvita niinku käydä mitään semmoista niinku johdattelevaa keskustelua siitä, että mitä me ollaan tehty. Me ei pystytä seuraamaan, joka johtaa taas siihen, että 4 vuoden välein niin jengi on jo kerennyt unohtaa, ja sitten Paavo Väyrynen tulee taas siinä hississä tulee ylös, että olen käytettävissä. Se on aina käytettävissä. niin on. Niin, ennen kuin meiltä loppuu filmi meidän Kodakin kameroista. Aivan. Niin, välkyttää jo punaisella. Joo, siellä kohti, että alkaa teettämään niin paljon punaisessa huoneessa, että silmältä punaista. Niin, sulla on muutama loppukaneetti siinä. Joo. Vielä. Yksi kysymys vielä tuohon, että jos tiivistäisi vielä, että mitä sun mielestä, niin sun 50 Cents of Fame silleen, että mitä me voidaan tehdä silleen, että myynti ei ole kirosana, että jos se pitäisi kiteyttää silleen, oliko se silloin, kun sanoit, että kiteytä Saara 4 lauseen, että mitä in-house teki, niin se. Ai nyt sä laitat se takas mulle. It comes around. Niin on. Niin ei oikeasti tarvitse 4 lauseen. 3,5 riittää myös. Ajatusviivalla. Suurin osa asioista maailmassa voi laskea sillä, tai pitäisi laskea sillä, miten paljon ne tuottaa, ei miten paljon ne maksaa. Se oli hienosti sanottu. Tuolle pitäisi antaa melkein ihan aplodit. Siitähän tulee tuosta. Tosin on tiettyjä, on tiettyjä asioita, joita ei voi laskea rahassa. Niin, kuten se oli muuten vähän nappula, sori huvipatta. Tämä alkaa kuulostaa jotain Levelin podcastista. Siis tämmöinen häirikkö. Mä oon ADHD, mulla on nappuloita vieressä ja me ollaan kohta 2 tuntia jaettu. Mutta ihan niin kuin meillä pitää olla puskuria.
elämässä. Myös valtionjohdossa mun mielestä pitäisi olla puskuri, ja yritysjohtamisessa pitää olla puskuri, meidän omassa taloudessa pitää olla puskuri, että on pahan päivän varalle ja kyllä. Voidaan tehdä myös, ei vaan puskuria siis siitä me pärjätään, mutta on myös näitä, mä tiedän eri nimityksiä, että meillä on myös tämä hupirahasto. Että voidaan myös tehdä siistejä juttuja, kyllä. jotka ei välttämättä... Ja puhtaasti vaan hauskaa. Niin, puhtaasti vaan hauskaa. Myös meillä pitää olla elämässä, meillä pitää olla näitä kansantaiteilijoita ja veskuloireja ynnä muuta, jotka on ihan hyvä tukea. Koska mutta sillä tikkuuko veistelle ei tarvitse antaa rahaa. Niin, ja se tikkuuko veistä ja näyttely myy ihan vitusti lippuja. Niin. Ja se tekee se tosi hauska, että siitä tulee meemejä. Meemitaiteilijoille, niille pitää itse asiassa antaa aina aika paljon meemitaiteilijoita. Mutta mun mielestä ratkaisu tässä taloustilanteessa ei ole, että mistä me voidaan leikata eniten, vaan mistä me voidaan tienata eniten rahaa. Todellakin. Allekirjoitan ton ihan täysin. Sitten hei, vie vipakyssäri sulle. Vipa. Ihan vipa. Meillä on ollut Lauri Ruhala täällä edellisenä vieraana, Mr. Sales Enablement, ja meillä on tapana, säkin saat keksiä sit kyssärin. Hän ei ole tiennyt, kuka tänne tulee seuraavaksi, ja sitten on saanut keksiä kysymyksen, minkä kysyy. Niin hänpä kysyi tällaisen, että sä oot kuolemaan tuomittu, sut tapetaan huomenna, mitä sä tilaat viimeiseksi ateriaksi? Miten mä tilaan viimeiseksi ateriaksi? Millä tavalla mä kuolen? No, sut vaikka voidaan ampua. Mut ammutaan, okei. Tai mietin vaan. mikä se on nykyään, miten se nykyään tapetaan noissa vankiloissa? En mä tiedä. Sulla laitetaan se myrkky sinne suoneen ja sit sä reippaat. 90-luvun Raksin pizzabuffet. Miksi? Silleen kun se oli silloin, kun se oli sairaan hyvä. Silloin kun se oli oikeasti ihan vitu hyvä. Se oli inspiraatio, mitä musiikin tuli läski. Se sai alkuun sen. Tähän inspirational quoteen voidaan. Niin. Ei, suurkiitos tästä. Kiitos. Tämä oli mun mielestä isoja, tärkeitä koko Suomea koskevia aiheita. Jep. En olisi uskonut, että mennään näin syviin vesiin hyvällä tavalla. Kyllä. Kiitos siitä. Kiitos sulle. Erittäin paljon. Kiitos teille.